Viides osa. Nuoren Wertherin kärsimykset. Johann Wolfgang von Goethe. Kääntänyt Walter Kilpi. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Lukijana Antti Vähäkainu. 3. päivä syyskuuta. Pois minun lähteä täytyy. Kiitän sinua, Wilhelm, että olet tukenut horjuvaa päätöstäni. Jo 2 viikkoa on minussa kytenyt ajatus jättää hänet. Minun täytyy poistua. Hän on taasenkin kaupungissa erään ystävättärensä luona. Ja Albert. Ja minun täytyy lähteä. 10. päivä syyskuuta. Oli sekin yö. Wilhelm, nyt kestän vaikka mitä. En näe häntä enää. Oi, etten saa heittäytyä kaulaasi, ystäväni, ja kyynelin ja riemahduksin ilmaista sinulle tunteita, jotka myrskyvät sydämessäni. Tässä minä istun ja haukon ilmaa keuhkoihini, koetan tyyntyä ja odotan aamua. Hevoset ovat tilatut auringon nousuksi. Oi, hän nukkuu rauhassa, eikä aavista, ettei hän ikinä enää ole näkevä minua. Olen riistänyt itseni irti, niin voimakas olin, etten 2 tuntia kestävässä keskustelussakaan ilmaissut aiettani. Ja hyvä Jumala, millainen keskustelu! Albert oli luvannut kohta illallisen jälkeen tulla Loten kanssa puutarhaan. Seisoin penkereillä korkeiden kastanjoiden alla ja katselin aurinkoa, joka nyt viimeistä kertaa laski edessäni tuon suloisen laakson ja lempeänä soljuvan virran ylitse. Niin monet kerrat olin seisonut hänen kanssaan tällä samalla paikalla ja katsellut tätä samaa ihanaa näkyä, ja nyt astelin edestakaisin puistokujannetta, joka oli minulle niin rakas. Tämä paikka oli salaperäisesti vetänyt minua puoleensa jo ennen kuin vielä tunsinkaan Lotea, ja kuinka olimmekaan iloinneet, kun tuttavuutemme alussa keksimme molemmin puolisen mieltymyksemme tähän paikkaan, joka todella onkin runollisimpia, mitä olen ihmistaidon muodostamia nähnyt. Ensinnä on edessä avaran näköala kastanjojen välitse. Oi, olenhan muistavinani, että olen useampaan kertaankin kirjoittanut sinulle, kuinka korkea pyökistö vähitellen muodostuu oikeaksi seinämäksi kummallekin puolen, ja kuinka sen varjossa kasvava pensaikko saa puukujanteen aina hämärämmäksi, kunnes se viimein päättyy joka taholta suljettuun sopukkaan, jonka yllä kaikki yksinäisyyden väristys tuntuu lepäävän. Vieläkin olen tuntevinani, mikä omituinen rauhaisa tunnelma minut valtasi, kun eräänä lämpimänä keskipäivänä ensi kertaa astuin sinne varjoon. Minulla oli kuin hämärä aavistus siitä, minkä autuuden ja minkä tuskan näkymöksi tämä paikka vielä oli tuleva minulle. Olin ehkä ollut jo 30 minuuttia siinä ja antanut suloisen kaihoisten ajatusten tuudittaa mieltäni, ajattelin eroamme ja kohtaisimmeko mahdollisesti enää koskaan toisiamme, kun kuulin heidän tulevan pengertä alas. Juoksin heitä vastaan, tartuin omituisesti väristen hänen käteensä ja suutelin sitä. Olimme juuri astuneet alas, kun kuu hiljaa kohosi metsäisen kukkulan takaa, puhelimme yhtä ja toista ja lähenimme huomaamatta tuota pimeätä lehvämajaa kujanteen perällä. Lotte astui sisään ja istuutui, Albert asettui hänen viereensä ja samoin minä. Levottomuuteni ei sentään sallinut minun kauan istua alallani. Minä nousin, menin seisomaan hänen eteensä, kävelin edes takaisin, istuin taas. Olin hyvin tuskaisessa mielen tilassa. Hän huomaatti, kuinka kauniisti kuutamo valaisi pengertä puukujanteen edustalla. Näky olikin kaunis ja sitä vaikuttavampi, kun kaikki muu ympärillä oli syvän hämäryyden sylissä. Olimme ihan hiljaa ja hetken kuluttua hän alkoi taas. Aina kun käyn ulkona kuutamossa, tulevat mieleeni kuolleet omaiseni ja rupean ajattelemaan kuolemaa ja tulevaista elämää. Meillä on toinen tuleva elämä, jatkoi hän ja äänensä värisi ihaninta tunnetta, mutta, Wertherin, tapaammeko me toisemme? Tunnemmeko silloin toisemme? Kuinka aavistatte? Sanokaa. Lotte, vastasin ojentain käteni hänelle, ja silmäni olivat tulvillaan kyyneliä. Me kohtamme toisemme vielä. Kohtamme täällä ja tuolla vielä. Ääneni tukahtui. Wilhelm, miksi hänen piti kysyä juuri tuolta nyt, kun sydäntäni vihloi tuskallinen eromme? Ja tietävätkö rakkaat kuolleet omaisemme meistä, jatkoi hän. Tuntevatko he, että olemme onnellisia ja että lämpimällä rakkaudella muistelemme heitä? Oi, aina väikkyy mielessäni muisto äidistäni ja äitini kuva, kun hiljaisina iltoina istun hänen lastensa omain lasteni piirissä ja he ovat ympärilläni.
Silloin saattaa silmäni kohota kaipauksen kyynel, istun ja katselen taivasta kohden ja toivon, että hän silmän räpäyksen ajankin voisi nähdä, kuinka pidän sanani, jonka annoin hänelle hänen kuolin hetkenään. Että olisin hänen lastensa äitinä. Millä tuntein minä huokaankaan, anna anteeksi minulle kallis äitini, ellen voi olla heille sitä, mitä sinä olisit ollut. Oi, teen hän toki kaiken, minkä voin, saavathan ne vaatteet ja ravintonsa, oi, ja paljoa enemmän, ja saavat hoidon ja rakkautta. Oi, kunpa voisit nähdä sopumme, sinä rakas pyhä, niin kuumimmilla kiitoksillasi ylistäisit Jumalaa, jolta viimeisillä katkerilla kyynelilläsi rukoilit lastesi menestystä. Noin hän puhui. Oi, Wilhelm, kuka voisi toistaa sen, mitä hän puhui? Kuinka voisi kylpä, kuollut kirjain kuvata tuota hengen taivaallista kukoistusta? Albert keskeytti hänet hellästi. Tuo liikuttaa sinua liian syvästi, rakas Lotte. Tiedän kyllä, että olet hyvin taipuvainen noihin ajatuksiin, mutta pyydän sinua. Oi, Albert, sanoi Lotte, tiedänhän, sinä et unohda iltoja, joina istuimme pienen pyörän pöydän ääressä, kun isäni oli matkoilla ja olimme saaneet lapset nukkumaan. Sinulla oli usein mukanasi jokin hyvä kirja, mutta niin harvoin jouduttiin lukemaan siitä mitään. Olihan toki seurustelu tuon ihanan sielun kanssa enemmän kuin kaikki muu. Mikä suloinen, hellä, iloinen ja aina toimelias nainen. Jumala tietää kyyneleni, joita usein vuodatin vuoteessani rukoillessani, että hän tekisi minut hänen kaltaiseksensa. Lotte, huudahdin heittäytyen hänen eteensä, tarttuen hänen käteensä ja kostuttaen sitä tuhansilla kyyneleillä. Lotte, Jumalan siunaus lepää ylläsi ja äitisi henki. Olisittepä tuntenut hänet, sanoi hän puristaen kättäni. Hän olisi ansainnut, että te olisitte tuntenut hänet. Luulin menehtyväni. Ikinä ei ole minusta sanottu suurempaa ja ylväämpää sanaa. Ja hän jatkoi. Ja hänen täytyi lähteä täältä nuoruutensa kukoistuksessa, kun nuorin poikansa vasta oli 6 kuukauden vanha. Hänen sairautensa ei ollut pitkäaikainen. Hän alistui tyynesti kohtaloonsa. Ainoastaan lastensa takia hän suri, varsinkin nuorimman. Kun sitten loppu läheni ja hän käski minua tuomaan lapsensa luokseen ja kun toin ne sisään, nuo pienet, jotka eivät käsittäneet mitä tapahtui, ja nuo isommat, jotka olivat tuskasta suumiltaan, kun he kaikki seisoivat hänen vuoteensa ympärillä ja hän kohotti kätensä ja rukoili heidän puolestaan ja suuteli heitä jokaista ja lähetti heidät luotaan ja sanoi minulle, ole heidän äitinsä. Minä annoin käteni hänelle. Lupaat paljon, tyttäreni, sanoi hän. Lupaat, että sinulla on oleva äidin sydän ja äidin silmä. Olen kiitollisista kyynelistäsi usein huomannut, että tunnet, mitä se merkitsee. Ole semmoinen sisarillesi ja isällesi osoita puolison uskollisuutta ja kuuliaisuutta. Sinä voit häntä lohduttaa. Hän kysyi isää, mutta tämä oli lähtenyt ulos salatakseen ääretöntä tuskaansa. Hänen sydämensä oli sisällisesti ihan revitty. Sinä, Albert, olit silloin sisällä. Hän kuuli, että joku kävi ja kysyi ja käski sinut luokseen, ja kun hän sitten katsoi sinuun ja minuun sillä lohduttuneella levollisella katseella, että tulisimme onnellisiksi, niin Albert lankesi hänen kaulaansa ja suuteli häntä ja huudahti, me olemme onnelliset ja pysymme aina onnellisina. Levollinen Albert oli ihan suunniltaan, ja minä kadotin koko tajuntani. Werther, jatkoi hän, ja sellaisen naisen täytyi kuolla. Hyvä Jumala, kun toisinaan ajattelen, että voi kannatuttaa rakkaimpansa pois ja ettei kukaan tunne sitä niin katkerasti kuin lapset, jotka kauan valittivat, että mustat miehet olivat kantaneet äidin pois. Hän nousi, minä havahduin ja tunsin mieleni järkkyvän, jäin istumaan ja pidin kiinni hänen kädestään. Mutta nyt meidän pitää lähteä, on jo aika, sanoi hän. Hän yritti vetää kätensä kädestäni, minä pidin siitä lujemmin kiinni. Me näemme toisemme vielä, huudahdin. Me tapaamme toisemme. Minä lähden, jatkoin. Lähden mielelläni, ja kuitenkin, jos minun täytyisi sanoa, että lähden iäksi, en kestäisi sitä. Hyvästi, Lotte. Hyvästi, Albert. Me näemme toisemme vielä. Huomenna luulisin, sanoi Lotte leikillään. Minä tunsin tuon huomenen. Oi, mutta hän ei aavistanut mitään, kun irroitti kätensä kädestäni. He lähtivät puistokäytävää pois. Minä seisoin, katselin heidän jälkeensä kuun valossa ja heittäydyin maahan ja puhkesin itkemään, hypähdin ylös ja juoksin penkereelle ja näin hänen vaalean pukunsa vielä häämöttävän siellä alhaalla puutarhan portilla korkeiden lehmuksien varjossa,
ojensin molemmat käteni ja sitten se katosi. Viidennen osan loppu. Kuudes osa. Nuoren Wertherin kärsimykset. Johann Wolfgang von Goethe. Kääntänyt Walter Kilpi. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Lukijana Antti Vähäkainu. Toinen kirja. 20. päivä lokakuuta 1771. Eilen saavuimme tänne. Lähettiläs ei ole oikein voimissaan ja pysähtyy sen vuoksi muutamaksi päiväksi tänne. Ellei hän vain olisi niin häijy, olisi kaikki hyvin. Huomaan sen, kohtalo on määrännyt osakseni kovia koettelemuksia. Mutta rohkeutta vain. Kevyt mieli kestää kaiken. Kevyt mieli. Minun täytyy nauraa, kun tuommoinen sana pujahtaa kynästäni. Oi pisarainen keveämpää verta tekisikin todella minut onnellisimmaksi ihmiseksi auringon alla. Mitä tämä oikeastaan on merkitsevinään? Siinä missä toiset vähäisellä voimallaan ja kyvyllään mukavassa itse tyytyväisyydessä rehentelevät, siinä minä epäilen voimiani ja lahjojani. Hyvä Jumala, sinä, joka olet antanut minulle kaikkea tuota voimia ja lahjoja, miksi et pidättänyt puolia antimistasi ja lahjoittanut sen sijaan minulle itseluottamusta ja tyytyväisyyttä? Mutta kärsivällisyyttä, kärsivällisyyttä! Kaikki kääntyy hyväksi vielä, sillä, ystäväni, sinä sittenkin olet oikeassa. Siitä saakka, kuin joka päivä olen joutunut tungeksimaan ihmisten parissa, kun näen kaikki heidän touhunsa ja toimituksensa, olen paljon tyytyväisempi itseeni. Tottakin, kun nyt kerran olemme semmoisia, että vertaamme kaikkea itseemme ja itseämme kaikkeen, niin riippuu onnemme tai onnettomuutemme niistä asioista, joiden yhteydessä elämme, ja niinpä ei mikään ole vaarallisempaa kuin yksinäisyys. Mielikuvituksemme, jossa jo itsessäänkin on pyrkimys kohottautumaan, kuvailee runouden ihanteellisten mielikuvain elähdyttämänä yläpuolelleen sarjan olentoja, joiden piirissä me itse olemme alimpana, kaikki ulkopuolellamme näkyy meille ihanampana, jokainen muu ihminen täydellisempänä kuin me itse. Ja tuo tapahtuu ihan luonnollisesti. Niin usein joudumme tuntemaan, että meiltä puuttuu paljon, ja juuri sen, mikä meiltä puuttuu, näyttää joku toinen omistavan, jolle lisäksi kuvittelemme kaiken sen, mitä meillä itsellämme on, ja päälle päätteeksi vielä erikoisen ihanteellisen täydellisyyssulon. Ja siten on onnellisin ihminen, oman itsemme luoma, ihka elävänä edessämme. Sitä vastoin, jos kaikki ne heikkouksinemme ja kaikki ne puutteinemme aherramme suoraan eteenpäin vain, niin huomaammepa päinvastoin usein, että vetelehtimisellämme ja luovimisellamme sentään olemme päässeet pitemmälle kuin toiset purjehtimisellaan ja soutamisellaan. Ja onhan tuo toki oikeaa laatua itsetuntoa, kun tuntee olevansa toisen tasalla tai vieläpä heistä edelläkin. 26. päivä marraskuuta. Viihdyn täällä jo hieman paremmin. Onnellisinta on, että työtä on yllin kyllin. Sitä paitsi kiinnittävät nuo kaikki erilaiset ihmiset ja aina uudet nähtävät kirjavuudellaan huomiotani. Olen tullut tuttavaksi Kreivi Seen kanssa. Hän on mies, jota minä päivä päivältä kunnioitan yhä enemmän, selväjärkinen, laajanäköinen ihminen, joka ei silti ole kylmä, vaikka näköalansa ovatkin laajat, ja jonka koko käytöksessä kajastaa niin lempeä ystävyys. Hänen huomionsa kiintyi minuun, kun jouduin asioissa tekemisiin hänen kanssaan, ja hän heti ensimmäisistä sanoistani huomasi, että käsitimme toisiamme, ja että hän saattoi puhua kanssani toisella tapaa kuin monen muun. En voi myöskään kylliksi kiittää hänen vapaata avointa käytöstään minua kohtaan. Eipä ole maailmassa ihmisellä toista niin todellista ja lämmintä iloa kuin se, että saa kohdata jalon ihmisen, joka avautuu toiselle. 24. päivä joulukuuta. Lähettilästä minulla on paljon mieliharmia. Aavistinkin sitä jo kohta alussa. Hän on täsmällisin narri, mitä olla voi, hidas ja juurta jaksainen kuin mikäkin täti. Ihminen, joka ei koskaan ole tyytyväinen itseensä ja jonka mieliksi ei siis kukaan muukaan voi mitään tehdä. Minä työskentelen mieluimmin vauhdikkaasti ja tuli mitä tuli, silloin hän saattaa jättää minulle kirjoitukseni takaisin ja sanoa, hyvähän se on, mutta käykää nyt kerta vielä se lävitse, ainahan saattaa johtua mieleen jokin sattuvampi sana tai kuvaavampi määritys.
Hitto vieköön. Ei yksikään ja, ei yksikään sidesana saa jäädä pois. Hän vihaa kuolemakseen kaikkia sanajärjestysvirheitä, joihin minä useasti hairahdun. Jos lausejaksot eivät mene vanhaan totuttuun nuottiin, ei hän ymmärrä niistä mitään. On sietämätöntä olla tekemisissä sellaisen ihmisen kanssa. Greivi von Seen luottamus yksin enää korvaa minulle kaiken. Tuonoin hän tunnusti ihan avomielisesti minulle, kuinka tyytymätön hän oli lähettilääni hitauteen ja vitkasteluun. Semmoiset ihmiset kiusaavat sekä itseään että muita. Kuitenkin, sanoi hän, on pakko tyytyä siihen ja mukautua, kuten matkustajan, jonka pitää päästä yli vuoren. Totta kyllä, ellei vuorta olisi siinä edessä, olisi tie paljon mukavampi ja lyhyempi, mutta kun se nyt kerran on siinä, niin pitäähän sen ylitse päästä. Ukko vainua ehkä myöskin, että olen paremmin Greivin suosiossa kuin hän, ja se pahoittaa häntä. Ja hän käyttääkin jokaista tilaisuutta puhuakseen minulle pahaa Greivistä. Minä väitän tietysti vastaan, ja asia vain pahenee. Eilen hän sai minut ihan kuohuksiin, hän näkyi nimittäin tähtävän minun myöskin. Tuollaisiin hienon maailman toimiin Greivissä kyllä muka on miestä, työhän käy häneltä keveästi, ja hänellä on sujuva kynä, mutta perinpohjaista oppineisuutta häneltä puuttuu, kuten kaikilta kaunosieluilta. Tämän sanoissaan hänellä oli kasvoillaan sellainen ilme, kuin hän olisi tahtonut sanoa, ähäs, sattuiko? Mutta minä en ollut millänikään. Minun täytyi yleen katsoa ihmistä, joka saattoi ajatella ja käyttäytyä tuolla tapaa. Rupesin vastustamaan häntä ja väittelin oikein kiihkeästikin. Sanoin, että Greivi sekä luonteeltaan että tiedoiltaan oli mies, jota täytyi kunnioittaa. Sanoin, etten tuntenut ketään, jonka siinä määrässä kuin hänen olisi onnistunut valistaa ja väljentää sieluansa ja vetää huomio piiriinsä niin monenlaisia asioita, ja joka samalla kuitenkin olisi voinut pysyä niin toimeliaana käytännöllisen elämän piirissä. Nuo olivat ukolle kovia pähkinöitä, ja minä poistuin, ettei tarvitsisi pitemmässä kinastelussa niellä vielä enempää sappea. Ja tämä kaikki on teidän syynne. Teidän, jotka puheillanne saitte minun antautumaan tähän ikeeseen, ja jotka lavertelitte minulle suut silmät täyteen toiminnasta. Toiminnasta, ellei se, joka istuttaa perunansa ja ajaa kaupunkiin myymään viljaansa, toimi enempää kuin minä, niin lupaanpa vaikka 10 vuotta vielä raataa sinä kaleeriorjana, joksi nyt olen sidottu. Ja sitä loistavaa kurjuutta, sitä ikävyyttä, jota täkäläinen joutava joukko huokaa. Kuinka he juoksevat ja matelevat arvojen perään, kuinka he vaanivat ja vartioivat, ettei kukaan vain saisi askeleenkaan etusijaa heistä. Tuommoisia vaivaisia, ihan lakeja pyyteitä. Tuossa on eräs nainen esimerkiksi, joka aina puhuu aatelisesta suvustaan ja maatiluksistaan, niin että jokainen, joka ei tuntisi oloja, ajattelisi, että tuopas nyt on hohkoutunut sukuunsa ja maatiluksiinsa, ties miksi kuvitteleekaan itseään niiden takia. Mutta asia on vielä hullummin. Nainen on täältä lähistöltä erään virastokirjurin tytär. Oh, en käsitä ihmissukua, että sillä voi olla niin vähän aistia, että se tuolla tapaa noin kömpelösti paljastaa koko tyhjänpäiväisyytensä. No, huomaanhan sentään, ystäväni, päivä päivältä selvemmin, kuinka tuhmaa on arvostella toisia itsensä mukaan. Ja koska minulla on niin paljon tekemistä oman itseni kanssa, ja koska tämä sydämeni on niin myrskyävä, oi niin annan mielelläni toisten taivallella polkujaan, kun he vain voisivat suoda minullekin saman vapauden. Enimmän kiusaavat minua nuo nurjat säätösuhteet. Tiedänhän kyllä yhtä hyvin kuin kuka tahansa muukin, kuinka välttämätön säätyerotus on, ja kuinka suuret edut siitä itsellenikin koituvat. Mutta älköön se tukitko juuri silloin tietäni, kun minulla vielä voisi olla jokin hitunen iloa ja edes jokin onnen kajaste täällä maan päällä. Tulin äskettäin muutamalla kävelyretkellä tuntevan erään neiti von B:n. Hän on herttainen olento, joka on säilynyt koko nuorekkaana ja luonnollisena täkäläisessäkin jäykistyneessä elämässä. Keskustelumme kehittyi hupaiseksi ja erotessamme pyysin saada käydä tervehtimässä häntä. Hän myönsi sen niin avomielisen vapaasti,
että tuskin maltoin varrota ensimmäistä sopivaa tilaisuutta käydäkseni hänen luonaan. Hän ei ole täältä, hän asuu erään tätinsä luona. Vanhuksen kasvojen ilmeessä oli jotain, joka vieroitti minua. Koetin osoittaa suurta huomaavaisuutta hänelle, kohdistin puheeni enimmäkseen hänelle, ja oli tuskin kulunut puoltakaan tuntia, kun jo olin jotakuinkin selvillä rouvan olosuhteista. Perästäpäin tunnusti neitikin huomioni oikeiksi, että täti hyvänsä nyt vanhoilla päivillään kärsii puutetta kaikesta, ettei hänellä ole omaisuutta, ei henkevyyttä, ei yleensä mitään muuta turvaa kuin esi-isäinsä sarja, ei muuta suojaa kuin säätynsä, jonka turviin hän sitten onkin lujasti linnoittautunut, eikä muuta iloa kuin tähystellä yläkerrastaan tavallisten porvarillisten ihmisten ylitse. Nuorempana hän lienee ollut kaunis ja keikaillut elämänsä. Ensin hän oli oikuillaan kiusannut monta nuorukaisraukkaa, sitten kypsyneempinä vuosinaan hän oli alistunut erään vanhan upseerin komennettavaksi, joka siitä hyvästä ja kohtalaisesta elatuksesta vietti viimeiset ilottomat vuotensa hänen kanssaan ja kuoli. Nyt elää vanha rouva yksin, eikä kukaan loisi silmäystäkään häneen, ellei hänen sisaren tyttärensä olisi niin rakastettava. 8. päivä tammikuuta 1772. Minkälaisia ovatkaan ihmiset, joiden koko mieli on takertunut muotoihin, joiden koko olo ja elovuodet umpeensa on tähdettynä vain siihen, kuinka voisivat pujahtaa tuolia korkeammalle pöydässä, eikä suinkaan siksi, ettei heillä olisi muuta tehtävää. Ei, päinvastoin kasautuu tehtäviä juuri sen tähden, että pikkuseikat ja pikkuharmit häiritsevät tärkeämpiä asioita. Viime viikolla sattui rekiretkellä selkkaus ja koko huvi oli pilalla. Houkkioita, jotka eivät huomaa, että ihmisen asema oikeastaan merkitsee niin vähän ja että ne, jotka ovat ensimmäisellä sijalla, niin harvoin sentään näyttelevät pääosaa. Kuinka moni kuningas onkaan riippuvainen ministeristään, kuinka moni ministeri kirjuristaan, ja kukahan heistä silloin on ensimmäinen? Se, minusta nähden, joka osaa käyttää toisiaan hyväkseen ja jolla on niin paljon voimaa tai viekkautta, että hän voi käyttää toisten voimia ja pyyteitä omain tarkoitusperäinsä saavuttamiseksi. 20. päivä tammikuuta. Kirjoitan teille täältä, rakas Lotte, eräästä vähäpätöisestä maalaiskestikievarista, jonne olen painut ankaraa rajuilmaa. Siitä saakka, kun olen ollut täällä ikävässä D:ssä, täällä vierasten, sydämelleni ihan vierasten ihmisten keskellä, ei minulla vielä ole ollut silmän räpäystäkään, ei ainoatakaan, jolloin sydämeni olisi käskenyt minun kirjoittaa teille, ja nyt tässä majassa, tässä yksinäisyydessä, tässä syrjäisyydessä, kun lumi ja räntä pieksävät ikkunoita, täällä te olitte ensimmäinen ajatukseni. Kohta kun astuin sisään tänne, heräsi teidän kuvanne, teidän muistonne, oi Lotte, niin pyhänä ja lämpimänä mielessäni. Laupias Jumala, ensimmäinen onnellinen hetki taas. Kun näkisitte minut siinä huvitusten ja pikkuaskartelujen pyörteessä, jossa nyt elän, kuinka koko mieleni on näännyksissä, ei hetkäkään tulvahtele sydämeni täytenä, ei autuasta silmän räpäystäkään, ei mitään, ei yhtään mitään. On kuin näyteltäisiin edessäni jotain kummallisuusnäytelmää, näen noiden mies- ja hevoskääpiöiden viikehtivän edessäni ja kysyn usein itseltäni, eikö kaikki olekin vain näköharhaa. Minä leikin mukana, tai paremmin sanoen, minulla leikitään kuin puunukella, saan usein naapurini puisen käden käteeni ja vavahdan. Iltaisin päätän, että aamulla nousen katsomaan auringon nousua, mutta kun tulee aamu, en tulekaan nousseeksi vuoteltani. Päivisin toivon, että illalla saan lähteä ulos kuutamoon, mutta jäänkin sisään. Minulla ei ole selvää tuntoa, miksi nousen, miksi menen maata. Puuttuu hapatusta, joka saisi elämäni käyntiin. Se kiihdyke, joka pidätti minut valveilla yöt umpeensa, joka herätti minut aamuisin unesta, on häipynyt ja poissa. Yhden ainoan todellisen naisen olen täällä tavannut, erään neiti von B:n. Hän muistuttaa teitä, rakas Lotte,
jos sitä voi sanoa kenestäkään. Oh, huudahdatte, nyt hän rupeaa laskettelemaan kohteliaisuuksiakin. Ehkä siinä olisi hiukan perääkin. Olen viime aikoina nimittäin muuttunut sangen kohteliaksi, koska ei muukaan käy päinsä, koetan olla sukkela puheissani, ja naiset sanovat, ettei kukaan osaa kehua niin hienosti kuin minä. Ja valehdella, lisätkää, sillä muuten se ei käy, ymmärrättehän? Minun piti puhua neiti von B:stä. Hänessä on sielua, joka loistaa kirkkaasti hänen sinisistä silmistäänkin. Säätyasemansa rasittaa häntä, se kun ei tyydytä hänen sisimpiä toiveitaan. Hän kaipaa pois tästä hälystä ja humusta, ja monet hetket haaveilemme yhdessä kohtauksista, niin maalaisrauhaisista ja onnen lämpimistä, oi ja teistä. Kuinka usein hänen täytyy ihastella teitä, taikka ei täydy, hän tekee sen vapaasti, hän kuulee niin mielellään teistä, pitää teistä. Oi, että saisin istua siellä edessänne, rakkaassa armaassa huoneessa siellä, lapsoset mekastelisivat ympärilläni, ja kun he kävisivät teistä liian äänekkäiksi, kertoisin heille jonkin kammottavan sadun, joka keräisi heidät liikkumattomaan piiriin ympärilleni. Aurinko laskee ihanana lumessa välkkyilevän maiseman taakse, myrsky on ohitse, ja minun pitää taas sulkeutua vankihäkkiini. Hyvästi. Onko Albert luonanne? Ja missä asemassa? Suokon Jumala minulle anteeksi tämän kysymyksen. 8. päivä helmikuuta. On jo viikon päivät ollut mitä ilkein ilma, mutta minulle se on mieleen, sillä siitä asti kuin tänne olen tullut, ei vielä ole taivaalle noussut ainoatakaan kaunista päivää, jota ei joku aina olisi pilannut ja turmellut minulta. Mutta kun oikein sataa ja tuiskuaa ja on koleata ja märkää, niin ajattelen, oh, nyt ei toki voi kotona olla sen kurjempaa kuin on ulkona, eikä päinvastoinkaan, ja silloinhan kaikki on sopusoinnussa. Kun aurinko aamuisin nousee ja lupaa kaunista päivää, en koskaan voi olla huudahtamatta. Kas, nyt heillä taas on jotakin taivaallista, jonka saattavat tärvellä toisiltaan. Ei ole mitään, jota he eivät osaisi turmella toisiltaan. Terveyden, hyvän nimen, ilomielen, levon ja virkistyksen. Ja useimmiten ihan typeryyttään, ymmärtämättömyyttään ja ahdasmielisyyttään. Ja kun kuuntelen heitä, tekevät he sen parhaimmassa tarkoituksessa. Monesti tekisi mieleni oikein polvillani rukoilla, etteivät he noin mielettömästi raatelisi omia sisuksiaan. 17. päivä helmikuuta. Pelkään, ettemme me, lähettilään ja minä, enää kauan tule toimeen yhdessä. Se ihminen on ihan sietämätön. Hänen tapansa tehdä työtä ja ajaa asioita on niin naurettava, etten voi olla tekemättä vastaväitteitä ja toisinaan toimimatta oman mieleni ja käsitykseni mukaan, joka silloin, luonnollisestikin, on hänestä aina ihan väärä. Sen johdosta hän onkin äskettäin valittanut hoviin minua vastaan, josta oli seurauksena varoitus minulle ministeriltä, varoitus, joka kyllä oli lievä, mutta joka tapauksessa sentään varoitus, ja olinkin aikeissa jättää erohakemukseni, kunnes sain ministeriltä yksityiskirjeen, kirjeen, jota jumaloin ja jonka ylevää, jaloa ja viisasta henkeä ihailen. Kunnioituksesta tuota kunnon herraa kohtaan emme julkaise mainittua kirjettä, emmekä erästä toistakaan, josta myöhemmin tulee puhetta. Otaksumme nimittäin, ettei edes yleisön lämpimin kiitollisuuskaan oikeuttaisi sellaiseen omavaltaisuuteen. Kuinka hän neuvookaan minua koettamaan hillitä liian arkaa ja herkkää itsetuntoani, kuinka hän kunnioittain yltiöllisiä aatteitani toiminnasta, toisiin kohdistuvasta vaikutuksesta ja tehtäviin syventymisestä nuorekkaan, kelpo mielen ilmauksina, ei koeta kitkeä niitä pois, vaan ainoastaan lieventää niiden liikanaista intoa ja johtaa niitä suuntaan, missä niillä olisi todellinen vaikutusala ja enemmän oikeata tehoa. Olenkin taas muutamaksi päiväksi rohkaistu ja sopusoinnussa itseni kanssa. Tyyni mieli ja itsestään iloitseminen ovat ihanaa ihmiselle. Rakas ystäväni, ellei tuo aarre vain olisi yhtä hauras kuin se on ihana ja kallis. 20. päivä helmikuuta. Antakoon Jumala teille siunauksensa, rakkaani, ja suokoon teille kaikki ne onnelliset päivät, jotka hän minulta riistää. Kiitän sinua, Albert, ettet ilmoittanutkaan minulle. Odotin tietoa,
milloin hääpäivänne olisi, ja olin päättänyt samana päivänä juhlallisesti ottaa alas seinältä Lotten varjokuvan ja haudata sen toisten paperien alle. Nyt te olette aviopari, ja hänen kuvansa on vielä täällä, ja saakoon se jäädäkin nyt. Ja miksei saisi? Tiedänhän, että minä myöskin olen luonanne, olen sinua vahingoittamatta Lotten sydämessä. Minulla on niin, minulla on toinen sija hänen sydämessään, ja minä tahdon, ja minun täytyy saada pitää se. Oi, minä voisin mennä sunniltani, jos hän saattaisi unohtaa. Albert, siinä ajatuksessa on tuskien tuska. Albert, hyvästi. Hyvästi, enkelini. Hyvästi, Lotte. Kuudennen osan loppu. Lukijana Antti Vähäkainu. Seitsemäs osa. Nuoren Wertherin kärsimykset. Johann Wolfgang von Goethe. Kääntänyt Walter Kilpi. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Lukijana Antti Vähäkainu. 15. päivä maaliskuuta. Nyt on sattunut minulle ikävyyksiä, jotka arvatenkin pakottavat minut poistumaan täältä. Kiristelen hampaitani. Perhana, sitä ei enää saa paremmaksi, ja te kuitenkin olette yksin syypäät kaikkeen. Te, jotka yllytitte ja pakotitte ja kiusasitte minut antautumaan toimeen, joka ei ole mieleeni. Tässä nyt olen. Tässä nyt olette. Ja ette taaskin sanoisi, että minun liioitteluni turmelee kaiken, niin kuule tässä, hyvä herra, juttu suora ja sama kuin jonkun kronikoitsijan kynästä. Kreivi von C. pitää minusta, osoittaa erikoista huomiota minulle, sen hän tiedät, sen olen jo 100 kertaa sanonut sinulle. Nyt olin eilen hänen luonaan päivällisellä, ja osui olemaan juuri se päivä, jolloin ylhäisempi seurapiiri, naiset ja herrat, tapaavat illemmalla kokoontua hänen luokseen. Ja minä en ollenkaan tullut ajatelleeksi, se kun ei koskaan ole johtunut mieleeni, ettemme me alemmat virkamiehet kuulu siihen. No, olen siis päivällisellä Kreivin luona, ruoan jälkeen astelemme edestakaisin isossa salissa, keskustelen hänen kanssaan, keskustelen Eversti B:n kanssa, joka myöskin tulee sinne, ja iltakutsujen aika lähenee. Minä en, Jumala tietäköön, ajattele mitään. Astuu silloin sisään kaikkein korkeimmasti arvollinen rouva von S., herroine puolisoineen ja tyttärineen. Tytär on täys höyheninen hanhi, matalinen latuska rintoinen ja tiukkaan kurottuinen vyötäisineen. He astuvat juhlallisesti sisään, silmät ja sieraimet asianmukaisessa, virheettömässä ylhäisaatelisessa sävyssä, ja kun se koko joukkue on minulle sydämen pohjasta vastenmielinen, aioin heti poistua ja odottelin vain, että Kreivi hetkeksi vapautuisi joutavista, kun yhtäkkiä neiti von B. astuu sisään. Kun sydämeni aina hiukan ilostuu hänet nähdessäni, jäin vielä hetkeksi, menin hänen istuimensa taakse ja huomasin vasta jonkin hetken kuluttua, että hän puhutteli minua vähemmin avomielisesti kuin tavallisesti ja ikään kuin epäröiden. Se kummastutti minua. Onko hänkin samanlainen kuin kaikki nuo toiset? Ajattelin minä ja tunsin loukkaantuvani ja aioin lähteä, mutta jäin sentään, koska mielelläni olisin nähnyt epäluuloni hänen suhteensa aiheettomaksi. Ja kun en saattanut uskoa sitä, ja kun vielä toivoin ystävällistä sanaa häneltä ja... No, oli miten oli, minä jäin. Sillä välin kokoontuu koko seurapiiri. Tulee vapaaherra F., keisari Frans ensimmäisen kruunauksen aikuisessa pukukomeudessaan. Tulee hovineuvos R., täällä hän kulkee sentään pelkkänä herra von R:nä, kuuroinen rouvinen ja niin edelleen, vieläpä huonoasuinen J:kin, joka korjailee iän ikuiskuosista pukuaan uusmuotisilla tilkuilla. Kaikki nuo saapuvat, minä puhuttelen muutamia tuttujani, jotka kaikki ovat hyvin lyhytsanaisia minua kohtaan. Tuumin yhtä ja toista ja tarkastelen vain neiti B:täni. En huomaa, että naiset toisessa päässä salia kuiskuttelevat keskenään, että juoru livahtaa herrojenkin piiriin, että rouva von S. menee puhuttelemaan Kreiviä, sen kaiken kertoi neiti B. minulle sittemmin, kunnes viimein Kreivi tulee luokseni ja vie minut syrjään erään ikkunan ääreen. Tunnettehan, sanoi hän, omituiset olomme, teidän läsnäolonne, huomaan minä, herättää tyytymättömyyttä seurassa, en millään muotoa. Teidän ylhäisyytenne, keskeytin hänet,
Pyydän tuhannesti anteeksi, olisi pitänyt itsenikin ajatella sitä, ja tiedän, että suotte anteeksi minulle tämän huomaamattomuuteni. Aion jo varhemmin poistua. Joku pahan suopa henki lienee pidättänyt minua, lisäsin hymyillen, samalla kumartain. Kreivi pusersi kättäni lämmöllä, joka ilmaisi kaiken. Pujahdin hiljaisuudessa ylhäisestä seurasta, lähdin, nousin eräille kääseille ja ajoin hoohon nauttiakseni siellä eräällä kukkulalla auringon laskusta ja samalla lukeakseni Homeroksestani sen ihanan runon, jossa kerrotaan kuinka kelpo sikopaimen käsitsi Odysseusta. Tähän saakka on siis kaikki hyvin. Illalla palaan illalliselle, ravintolan ruokasalissa istui vielä muutamia vieraita. He pelasivat noppaa eräässä nurkassa, olivat työntäneet pöytäliinan syrjään. Tulee silloin sisään tuo kunnon Adelaan, laskee hattunsa kädestään ja huomatessaan minut astuu luokseni ja sanoo hiljaa, sinullehan on käynyt ikävästi, vai? Minulle, huudahdin. Niin, kreivihän on käskenyt sinut poistumaan seurasta. Piruusen seuran periköön sanoin, minähän olin hyvilläni, kun pääsin sieltä ulos. Hyvä, vastasi hän, että otat sen noin keveästi. Se vain pahoittaa mieltäni, että juttu jo on levinnyt niin laajalle. Silloin vasta asia alkoi minua kismittää. Kaikista, jotka istuivat pöytään ja katsahtivat minuun, ajattelin heti, he katsovat minua siitä syystä. Vereni rupesi sakenemaan. Ja kun nyt tänään, missä liikunkin, kaikki kohta lausuvat osan ottonsa minulle, ja kun kuulen, kuinka kadehtijani nyt riemuitsevat ja sanovat, kas siinä sen näkee, mihin ylpeys vie, kun mies uskoo älypahasensa vuoksi itsestään ties mitä, ja luulee sen nojalla voivansa olla välittämättä mistään arvosuhteista, ja mitä muuta tuommoista on tapana hokea. Kun kuulee tuota kaikkea, niin tekisi mieli lävistää puukolla rintansa, sillä puhuttakoon mitä tahansa itsenäisyydestä, minä tahtoisin nähdä sen miehen, joka kylmä verisenä sietää roistojen puhuvan hänestä, kun luulevat olevansa voiton puolella hänen suhteensa. Jos juoruilu on ihan tuulesta temmattua, oh, silloin on helppoa antaa sen olla sinään. 16. päivä maaliskuuta. Kaikki nyt ärsyttää minua. Kohtasin tänään puistokadulla neiti B:n. En voinut olla puhuttelematta häntä, ja kun olimme päässeet hiukan erille muusta seurasta, ilmaisin hänelle loukkaantumiseni hänen silloisen käytöksensä johdosta. Oi, Werther, sanoi hän hellästi, niinkö te, joka sentään tunnette sydämeni, selititte hämmennykseni, kuinka minä kärsinkään puolestanne aina siitä asti, kuin olin astunut saliin. Aavistin, kuinka kaikki oli käyvä, ja 100 kertaa olin jo sanomaisillani sen teille. Tiesin, että nuo von S:t ja T:t puolisoineen ennemmin lähtisivät pois, kuin jäisivät samaan seuraan teidän kanssanne. Tiesin, ettei kreivi voi rikkoa välejään heidän kanssaan. Ja mikä jupakka siitä nyt on syntynyt? Kuinka, neiti? Kysyin, koettaen salata säikähdystäni, sillä kaikki, mitä Adelaan toissa päivänä oli puhunut, valahti siinä silmän räpäyksessä kuin kiehuva vesi suonieni lävitse. Mitä olenkaan jo saanut kärsiä sen tähden, sanoi tuo suloinen olento samalla saaden silmänsä kyyneliin. En voinut enää hillitä itseäni, olin heittäytymäisilläni hänen jalkoihinsa ja huudahdin, selittäkää, selittäkää, mitä tarkoitatte. Kyynelet juoksivat hänen poskiansa alas, minä olin ihan suuniltani. Hän kuivasi ne, koettelemattakaan salata niitä. Tunnettehan tätini, alkoi hän. Hän oli myöskin saapuvilla siellä ja katseli, oh, millä silmillä hän katselikaan tapausta. Werther, viime yönä ja tänä aamuna olen saanut kuunnella saarnaa seurustelustani teidän kanssanne. Minun on täytynyt kuulla, kuinka teitä on moitittu ja halvennettu, ja olen vain puolinaisesti voinut ja saanut teitä puolustaa. Hänen joka sanansa viilsi sydäntäni kuin terävä veitsi. Hän ei tuntenut, kuinka armeliasta olisi ollut olla kertomatta kaikesta tuosta. Nyt hän kertoi lisäksi vielä, mitä kaikkea nyt juoruiltiin, ja kuinka muutamat tunsivat suurta vahingon ja voiton iloa tapauksen johdosta. Kuinka heitä nyt kutkutti ja ilostutti, että ylimielisyyteni ja toisten halveksimiseni, jota he kauan olivat minussa moittineet, nyt vihdoinkin saisi oikean rangaistuksensa. Kuula tuo kaikki häneltä, Wilhelm, ja puhuttuna todellisen osanoton ilmein. Minä olin ihan murskana, ja mieleni kuohuu vieläkin. Soisin,
että joku julkenisi moittia minua siitä, saisin silloin syöstä miekkani hänen lävitsensä. On kuin olisi helpompi ollakseni, kun saisin nähdä verta. Oi, tuhannet kerrat olen tarttunut veitseen helpottaakseni tämän sydämeni kolkutusta. Kerrotaan jalorotuisista hevosista, että ne, kun ovat äärimmilleen kiihdyksissään ja ajetut ihan loppuun, itse vaistonsa ajamina aukaisevat jonkin suonensa helpottaakseen hengitystään. Siten tunnen minäkin usein, kuin minunkin pitäisi aukaista suoneni liitätelläkseni iäiseen vapauteen. 24. päivä maaliskuuta. Olen jättänyt erohakemukseni hoviin ja toivoakseni siihen suostutaan, ja te saatte suoda anteeksi, etten ensin kysynyt teiltä lupaa toimenpiteisiini. Minun täytyy kuin täytyykin päästä pois täältä, ja tiesin kaiken, mitä teillä olisi ollut sanottavaa kehoittaaksenne minua jäämään paikalleni. Ja siis, kerro tämä nyt, jos viitsit, hiukan lievennettynä, äidilleni. En voi auttaa itseänikään, ja hänen täytyy siis tyytyä siihen, etten voi häntäkään auttaa tässä. Tietysti tämä tuntuu hänestä kipeältä. Nähdä tuon kauniin alkuvauhdin, jonka poikansa jo oli ottanut suoraan salaneuvos ja lähettiläs arvoa kohden, katkeavan noin kesken kaikkea, ja hevoset takaisin talliin taas. Tehkää nyt asiasta mitä tahdotte, ja suunnitelkaa kaikkia mahdollisuuksia, joiden nojalla minun olisi pitänyt jäädä paikalleni, sanalla sanoen, minä lähden, ja jotta tietäisitte minne menen, niin on täällä ruhtinas, jätetty tyhjäksi, joka näkyy olevan mieltynyt seuraani. Kuultuaan aikeestani hän kutsui heti minut luokseen maatiloilleen viettämään nykyistä kaunista kevättä. Hän on luvannut, että saisin siellä olla ihan omassa vapaudessani, ja koska jotakuinkin ymmärrämme toisiamme, niin uskaltaudunkin leikkiin ja lähden hänen mukanaan. 19. päivä huhtikuuta. Kiitos kummastakin kirjeestäsi. En vastannut niihin, kun en tahtonut lähettää yllä olevia rivejä ennen kuin olin saanut eroni hovista. Pelkäsin näet, että äitini saattaisi kääntyä ministerin puoleen ja vaikeuttaa eroani. Nyt olen sen saanut, erokirja on käsissäni. En viitsi kertoa teille, kuinka vastahakoisesti siihen on suostuttu ja mitä ministeri kirjoittaa minulle. Saisitte siitä vain aihetta uusiin valitusvirsiin. Perintöprinssi on lähtiäisikseni lähettänyt minulle 25 kultarahaa. Sanalla sanoen, eroni on saanut minut ihan kyyneliin. En siis tarvitse rahojakaan, joista äskettäin äidille kirjoitin. 5. päivä toukokuuta. Huomenna lähden täältä, ja koska synnyn kaupunkini on vain 6 penikulman päässä tieltä, käväisen sitäkin katsomassa ja muistelemassa menneitä uneksittuja onnenpäiviä. Aion ajaa kaupunkiin samasta portista, mistä äitini kanssa muinoin ajoimme ulos, kun hän isäni kuoleman jälkeen jätti tuon armaan, kodikkaan paikan sulkeutuakseen kotikaupunkiinsa. Hyvästi, Wilhelm, kerron vielä enemmän matkastani. 9. päivä toukokuuta. Olen suorittanut toivioretken kotiseudulleni kaikella pyhiin vaeltajan hartaudella, ja moni outo tunne on hivellyt mieltäni. Pysähdytin korkean lehmuksen luona, joka on noin 1/4 tunnin matkan päässä kaupungista tien varrella S:ää kohden, astuin vaunuista ja annoin kyytimiehen ajaa edellä, käydäkseni itse lopun matkaa jalan ja mieleni mukaan nauttiakseni jokaisesta muistosta ihan tuoreeltaan ja elävästi. Siinä seisoin nyt lehmuksen vierellä, joka muinoin, lapsuudessani, oli ollut kävelyjeni päämäärä ja raja. Kuinka toisin nyt? Onnellisena ja tietämättömänä halajoitsin silloin ulos outoon maailmaan, missä toivoin sydämelleni niin paljon elähdyttävää ja niin paljon nautittavaa, joka täyttäisi ja viihdyttäisi kaipaavaa, kaihoavaa rintaani. Nyt palaan sieltä avarasta maailmasta. Oi ystäväni, kuinka monta pettynyttä toivetta, kuinka monta turhiin rauennutta suunnitelmaa onkaan takanani. Näin edessäni tuon vuoristo. Niin tuhannet kerrat oli kaihoavana liitänyt. Tuntimääriä saatoin istua tässä ja halajoida tuonne toiselle puolelle. Sieluni suli siinä katsoessani niin sykähtävän herkkänä metsien ja laaksojen näkyyn, jotka väreilivät silmäini edessä niin ystävällisen omina. Ja kun minun sitten määrättyyn aikaan täytyi palata, niin kuinka vastahakoisesti jätinkään tämän armaan paikan.
Lähenin kaupunkia, tervehdin jokaista vanhaa tuttua puistohuonetta, uudet loukkasivat minua kaikki, samoin kaikki muutkin muutokset, jotka oli tehty. Astuin portista sisään ja tapasin kaiken niin entisellään. Ystäväni, en huoli takertoa yksityiskohtiin, niin ihastuttavaa kuin kaikki jo minulle olikin, niin yksitoikkoista se olisi kerrottuna. Olin päättänyt mennä asumaan torin laidalle taloon, joka sijaitsi ihan vanhan kotimme vierellä. Sinne kävellessäni huomasin, että koulutupa, johon lapsuutemme ajan olimme olleet sullotut erään vanhan mummon komennettaviksi, oli muutettu kauppapuodiksi. Tuli mieleeni kaikki se levottomuus, ne kyynelet, se tukahtunut mieli ja sydämen ahdistus, jota muidon olin tuntenut siinä pesässä. Joka askelella näin jotakin, joka herätti monenlaisia muistoja. Ei voi pyhällä maalla vaeltava toivio retkeläinenkään kohdata niin monta pyhää muistopaikkaa, ja tuskinpa voi hänen sielunsa olla yhtä pyhän liikutuksen valtaama. Vieläkin yksi esimerkki tuhansien joukosta. Astelin joen vartta alas erääseen rakennukseen asti. Samaa tietä olin ennen muinoinkin usein astunut, ja siinä oli paikka, missä meidän poikina oli tapana heitellä voileipiä latuskaisilla kivillä. Muistui niin elävästi mieleeni, kuinka monesti seisoin tässä rannalla ja omituisin, aavistuksellisin tuntein katselin joen juoksua, kuinka ihmeellisiksi kuvittelin maita, joiden halki se virtaa, ja kuinka pian silloin mielikuvitukseni herpaantuneena sai tuntea rajansa, mutta kuinka se yhä vain pyrki kauemmaksi, kunnes kokonaan hupeni tuijottamaan näkymättömään etäisyyteen. Katsos, ystäväni, noin ahdas oli onnellisten esi-isäimmekin näköpiiri, ja noin onnellisia hekin olivat. Noin lapsellinen oli heidän tunteensa ja heidän runoutensa. Kun Odysseus puhuu rajattomasta ja rannattomasta merestä ja äärettömästä maan piiristä, niin se kuulostaa niin todelta ja inhimilliseltä, niin lämpimän läheiseltä, omalta ja salaperäiseltä. Mitä hyvää siitä on, että jokaisen koulupojan kanssa voin matkia, että maa on pallomainen. Ihminen tarvitsee vain pienen tilkun maata eläkseen ja nauttiakseen siinä, ja vielä pienemmän levätäkseen turpeen alla. Nyt olen täällä ruhtinaallisessa metsästyslinnassa. Ruhtinaan kanssa viihdyn vielä varsin hyvin, hän on suora ja koruton mies, mutta hänen ympärillään liikkuu omituisia ihmisiä, joita en oikein käsitä. Eivät he suorastaan veijereiltakaan näytä, mutta ei heillä oikein kunnollisen ihmisen näkö myöskään ole. Usein he tuntuvat minusta rehellisiltä, mutta en sittenkään osaa oikein luottaa heihin. Mikä myöskin hiukan kiusaa minua, on se, että hän usein puhuu asioista, joista hän on ainoastaan kuullut tai lukenut, ja puhuu niistä ihan samalta näkökannalta kuin se, jolta hän on kuullut asiasta. Sitä paitsi hän pitää järkeäni ja kykyäni suuremmassa arvossa kuin sydäntäni, joka sentään on ainoa ylpeyteni ja johon yksin kaikki minussa perustuu, kaikki voimani, kaikki autuuteni ja kaikki kärsimykseni. Oi, kuka tahansa saattaa tietää sen, minkä minäkin tiedän. Tämä sydämeni on yksin minun. 25. päivä toukokuuta. Olen hautunut mielessäni erästä aietta, josta en sentään tahtonut puhua mitään teille, ennen kuin olin sen toteuttanut. Nyt, kun siitä ei synny mitään, voin kyllä puhuakin siitä jo. Ajoin sotaan. Se on jo kauan kytenyt mielessäni. Etupäässä juuri siksi seurasin ruhtinastakin tänne, hän kun on kenraalina, jätetty tyhjäksi, sotaväessä. Eräällä kävelyllä ilmaisin hänelle aikeeni. Hän neuvoi minua luopumaan siitä, ja asian olisi pitänyt olla enemmän oikeata intohimoa kuin oikkua minun puoleltani, jotta olisin voinut olla ottamatta huomiooni hänen vastasyitään. 11. päivä kesäkuuta. Sano mitä tahansa, en voi jäädä tänne kauemmaksi. Mitä minä täällä? Aikani käy pitkäksi. Ruhtinas kohtelee minua niin hyvin kuin kohdella voi, mutta sittenkään en tunne oloani oikein mukavaksi. Pohjaltaan ei meillä ole mitään yhteistä. Hän on järjen, mutta ihan joka päiväisimmän järjen mies. Hänen seuransa ei huvita eikä kiinnitä minua sen enempää kuin jos lukisin hyvin kirjoitettua kirjaa. Viikon päivät viivyn täällä vielä, sitten lähden taaskin harhailemaan. Parhaimmin olen käyttänyt aikaani täällä piirustellessani. Ruhtinaalla on hyvä taideaisti, ja se olisi vieläkin herkempi, ellei hänen arvostelukykyään rajoittaisi tuo joutava tiedon romu ja sovinnaiset taidemääritelmät.
Usein minä ihan puren hammasta, kun juuri koettaessani lämpimällä herkkyydellä johtaa häntä luontoon ja taiteeseen, hän yhtäkkiä luulee keksineensä jotain erinomaistakin ja sanoa töksäyttää jonkin kuluneen, tyhjän päiväisen lauseparren. 16. päivä kesäkuuta. Tottakin olen minä vain vaeltaja ja kulkijain maan päällä. Oletteko te sitten muuta? 18. päivä kesäkuuta. Minnekä nyt aion? Uskon sen salaisuutena sinulle. 2 viikkoa minun täytyy vielä viipyä täällä, sitten olen uskotellut itselleni meneväni katsomaan, jätetty tyhjäksi, vuorikaivantoja. Itse asiassa ne eivät sentään liikuta minua tuon taivaallista, tahdon vain päästä lähemmäksi lotea taas, siinä kaikki. Minä nauran sydämelleni ja noudatan sen tahtoa. 29. päivä heinäkuuta. Ei, kaikki on hyvin. Kaikki. Kaikki. Minä. Hänen miehensä. Oi Jumala, sinä joka olet minut luonut, olisitpä suonut minulle sen onnen ja autuuden, niin yhtä ainoata ylistysrukousta olisi ollut koko elämäni. En tahdon nurkua, ja suo minulle anteeksi nämä kyyneleni, suo anteeksi turhat toiveeni. Hän minun vaimoni. Kunpa olisin saanut sulkea sylini tuon ihanimman olennon auringon alla. Koko ruumistani värisyttää. Wilhelm, kun Albert laskee käsivartensa hänen hoikalle vartalolleen. Ja sanonko, voinko sanoa sen? Tai miksen, Wilhelm? Hän olisi tullut onnellisemmaksi minun kanssani kuin sen toisen. Oi, Albert ei ole se ihminen, joka voisi tyydyttää tuon sydämen kaikkia toiveita. Eräs erityinen puutteellisuus hänen tunnekyvyssään, puutteellisuus, tai sano sitä miksi hyvänsä, joka tekee, ettei hänen sydämensä syki mukana kun, kun luemme jotakin kohtaa jostain kaunista kirjasta, joka saa minun ja Loten sydämen värähtämään yhtä aikaa ja tuhansissa muissa tilaisuuksissa, jolloin sattuu, että tunteemme jonkun kolmannen suhteen puhkeaa ilmi. Wilhelm, ystäväni. Tosin hän rakastaa Lottea koko sielullaan, ja semmoinen rakkaus, mitä se ansaitseekaan. Eräs sietämätön ihminen tuli keskeyttämään minua. Kyynelini ovat kuivuneet. Olen hajamielinen. Hyvästi, ystäväni. 7. osan loppu. Lukijana Antti Vähäkainen. Kahdeksas osa. Nuoren Wertherin kärsimykset. Johann Wolfgang von Goethe. Kääntänyt Walter Kilpi. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Lukijana Antti Vähäkainen. 4. päivä elokuuta. Yksin minä en ole onneton. Kaikki ihmiset pettyvät toiveissaan ja odotuksissaan. Tapasin sen herttaisen vaimon, jonka silloin kerran kohtasin lehmuksen alla. Vanhin pojista tuli juosten vastaani. Hänen ilohuutonsa saattoi paikalle äidin, joka näytti hyvin alakuloiselta. Hänen ensimmäiset sanansa olivat, oi hyvä herra, Hansini on kuollut. Hans oli hänen nuorin poikansa. Vaikenin. Ja mieheni, kertoi hän, on palannut Sveitsistä, mutta ei saanut mitään toimeen matkallaan. Ilman hyvän ihmisten apua olisi hänen täytynyt kerjäten vaeltaa kotiin. Hän sairastui matkalla kuumeeseen. En osannut sanoa hänelle mitään. Lahjoitin lapsille jotakin pientä. Hän tarjosi minulle muutaman omenan, jotka otin vastaan, ja jätin paikan suruisine muistoineen. 21. päivä elokuuta. Kuin käden käänteessä saattaa mielialani muuttua. Monesti näyttää syttyvän taas iloisempi elämän tuike, oi, mutta ainoastaan silmän räpäykseksi. Kun siten unohdun uneksimaan, en voi estää itsessäni heräämästä ajatusta, kuinka, jos Albert kuolisi, silloin sinä, niin, Lotte tulisi, ja sitten en enää selviä tuosta kuvittelustani, ennen kuin tapaan itseni syvyyksien partaalla, joiden edessä koko mieleni vavahtaa. Kun lähden ulos portista, tietä, jota kulin ensimmäistä kertaa, kun menin noutamaan Lottea tanssiaisiin, niin kuinka onkaan kaikki muuttunut silloisesta? Kaikki, kaikki on ohitse ja mennyttä nyt. Ei vihjaustakaan silloisesta maailmasta, ei sykähdystäkään sen aikuisesta tunteestani. Minusta tuntuu samalta kuin täytyy tuntua aaveesta, joka palaa ja löytää tuhkana ja raunioina linnan, jonka hän mahtavana ruhtinaana kerran oli rakentanut ja varustanut kaikilla ihanuuksilla,
ja jonka hän kuollessaan oli toivon rikkaana jättänyt rakastetulle pojalleen. 3. päivä syyskuuta. Toisinaan en voi käsittää, kuinka hän saa rakastaa jotakuta toista, kun minä sentään rakastan häntä niin ainoasti, niin sisällisen hartaasti ja niin täydesti, kun en tunne enkä tiedä ketään muuta kuin hänet, ja kun ei minulla ole ketään muuta kuin hän. 4. päivä syyskuuta. Niin on laita. Kuten luonto muuttuu syksyksi, samoin kääntyy minussakin ja ympärilläni kaikki syksyksi. Lehteni kellastuvat ja jo varisevat viereisteni puiden lehdet. Enköhän kerran, kohta tänne saavuttuani, kirjoittanut sinulle eräästä maalaispojasta. Tiedustelin häntä nyt taas Valheimissa. Sanottiin, että hänet oli ajettu palveluksestaan, eikä kukaan välittänyt hänestä sen enempää. Eilen tapasin hänet sattumalta erääseen toiseen kylään vievällä tiellä. Puhuttelin häntä, ja hän kertoi minulle kohtalonsa, joka syvästi liikutti minua, kuten helposti voit arvatakin, kun kerron sen sinulle. Mutta miksi sitä sentään kerron? Miksi en kätke itseeni sitä, mikä ahdistaa ja särkee minua? Miksi masenan sinunkin mieltäsi? Miksi saatan sinut aina säälimään ja nuhtelemaan minua? Mutta yhdentekevää, ehkä sekin kuuluu kohtalooni. Hiljaisen suruisella tavalla, jossa olin huomaavinani jonkinmoista arkuutta, hän ensin vastasi kysymyksiini, mutta hyvin pian hän vilkastui avomieliseksi, ikään kuin olisi yhtäkkiä jälleen tuntenut itsensä ja minut ja tunnusti minulle virheensä ja valitti onnettomuuttaan. Kunpa voisin, ystäväni, esittää hänen joka sanansa tuomittavaksesi. Hän tunnusti, niin, hän kertoi jonkinlaisella muistelemisen nautinnolla ja hekumalla, että hänen intohimonsa emäntää kohtaan oli päivä päivältä kasvanut ja kiihtynyt, niin ettei hän viimein enää tietänyt mitä tehdä, mitä puhua, mihin joutua. Hän ei voinut syödä, ei juoda, eikä nukkua, hänen kurkkuaan oli puristanut, hän teki mitä hänen ei olisi pitänyt tekemän, hän unohti mitä oli saanut tehtäväkseen, häntä oli riivannut kuin paha henki, kunnes hän viimein eräänä päivänä, kun tiesi emännän olevan yliskamarissa, oli mennyt, tai oikeastaan hänet oli kuin jokin vastustamaton voima vetänyt hänen perässään sinne. Kun emäntä ei ottanut kuullakseen hänen rukouksiaan, aikoi hän väkisin sulkea hänet syliinsä. Hän oli ollut suumiltaan, ja hän haastoi Jumalan todistajakseen, että tarkoituksensa olivat aina olleet rehelliset, ja ettei hän ikinä ollut mitään sen hartaammin toivonut, kuin että emäntä menisi hänen kanssaan naimisiin ja viettäisi elämänsä hänen kanssaan. Kun hän oli jutellut jonkin aikaa, alkoi hän takertua sanoissaan, ikään kuin kertoja, jolla vielä on jotain sanomista, mutta joka ei oikein tohdi puhua suutaan puhtaaksi. Vihdoin hän tunnustikin minulle hyvin arasti, mitä pieniä tuttavallisuuksia vaimo oli suvainnut ja miten hän oli sallinut hänen lähestyä häntä. Pariin, 3 kertaan hän keskeytti kertomuksensa mitä vilkkaimmin vakuuttaakseen, ettei hän tätä suinkaan kertonut herättääkseen, kuten sanoi, minussa pahoja ajatuksia emännästä, vaan että hän rakasti ja kunnioitti häntä niin kuin ennenkin, ja ettei saattaisi hänen mieleensäkään johtua halventaa häntä kenenkään edessä, ja että hän kertoi tämän kaiken vain todistaakseen minulle, ettei ollut ihan houkka ja mieletön ihminen. Ja tässä, ystäväni, minä palaan taas vanhaan virteeni, jonka aina viritän. Kumpa voisin kuvata sinulle miehen semmoisena, kuin hän seisoi edessäni, kuin hän vieläkin seisoo edessäni. Kumpa voisin oikein esittää sinulle kaiken, että tuntisit, kuinka harras osanottoni hänen kohtalonsa on, kuinka harras sen täytyy olla. Mutta riittäköön, tunnethan sinä minun kohtaloni, tunnethan minut, ja niinpä voit liiankin hyvin ymmärtää, mikä minua vetää kaikkien onnettomien puoleen, mikä erittäinkin tämän onnettoman puoleen. Kun tässä silmäilen, mitä nyt olen kirjoittanut, huomaan, että olen unohtanut kertoa lopun miehen kertomuksesta, joka muuten on helposti arvattavissakin. Emäntä teki vastarintaa, paikalle tuli hänen veljensä, joka jo kauan oli vihannut miestä ja toivonut häntä pois talosta, koska pelkäsi, että lapsensa menettäisivät perinnön, joka nyt sisaren ollessa lapseton oli heidän odotettavissaan. Veli oli kohta karkoittanut rengin talosta ja nostanut asiasta semmoisen melun, ettei emäntä, vaikka itse olisi tahtonutkin, enää olisi voinut ottaa häntä takaisin. Nyt hän oli ottanut toisen rengin,
ja senkin tähden kerrottiin hänen taas joutuneen epäsopuun veljensä kanssa, ja väitettiin varmasti, että emäntä aikoi naida hänet, mutta kertojani vakuutti lujaasti päättäneensä, ettei eläisi sitä päivää. Tässä, mitä nyt kerron, ei ole mitään liioiteltua eikä mitään hemmoiteltua, päinvastoin voiden sanoa heikosti. Heikosti olen minä sen kertonut, karkeammaksi on se muuttunut käsissäni, kun olen sen kuvannut tavanomaisilla sivellisillä sanoillamme. Tällainen rakkaus, tällainen uskollisuus, tällainen intohimo ei siis ole runollista kuvitelmaa. Se elää ja se ilmenee puhtaimpanaan siinä ihmisluokassa, jota me sanomme sivistymättömäksi ja raaaksi. Me sivistyneet, tyhjiksi kuluneita ja luonnottomaksi hienostuneita. Lue hartaasti tämä, mitä nyt kerroin. Olen tyyni nyt, kun kirjoitan tätä, huomaat käsialastanikin, etten hätiköi ja sotke, kuten tavallisesti. Lue mielenkiinnolla tämä, ystäväni, ja ajattele siinä ohessa, että tämä kertomus on samalla kertomus ystäväsi elämästä. Juuri niin on minulle käynyt, juuri niin on minulle käyvä, ja minä en sentään ole puoliksikaan niin kunnollinen, en puoliksikaan niin luja kuin tuo onneton miesparka, johon tuskin rohkenen itseäni verrata. 5. päivä syyskuuta. Lotte oli kirjoittanut pienen kirjelipun miehelleen, joka oli maalla jossakin toimituksilla. Kirje alkoi. Omani, armaani, riennä takaisin niin pian kuin voit, odotan sinua mieliniin tuhantena ilona. Eräs ystävä, joka matkusti sieltäpäin kaupunkiin, toi tiedon, ettei Albert muutamien asianhaarain vuoksi voinutkaan aivan kohta palata. Kirjelippu jäi lähettämättä ja sattui illalla minun käteeni. Luin sen ja hymyilin. Lotte kysyi, miksi? Mikä taivaan lahja mielikuvitus sentään on, huudahdin. Kuvittelin silmän räpäyksen ajan, että tuo oli kirjoitettu minulle. Hän keskeytti minut, näytti närkästyneen sanojeni johdosta, ja minä vaikenin. 6. päivä syyskuuta. Kovalle otti, ennen kuin päätin jättää yltäni tuon sinisen yksinkertaisen takin, jossa ensi kertaa tanssin Lotten kanssa. Mutta se kävi lopulta aivan nukkavieruksi. Olenkin nyt teettänyt itselleni toisen samanlaisen, jossa on samanlainen kaulus ja rinnus, yhtäläiset keltaiset liivit ja housut olen myöskin teettänyt. Mutta eivät ne oikein tahdo tuntua entisiltä. En tiedä. Ehkä sentään aikaa myöten tämäkin puku käy rakkaaksi minulle. 12. päivä syyskuuta. Hän matkusti muutamaksi päiväksi pois, meni noutamaan Albertia. Tänään kävin taas tervehtimässä häntä. Hän tuli minua vastaan, ja minä suutelin häntä kädelle, mieleni niin tuhantena ilona. Kanarialintu hypähti peilin kehykseltä hänen olalleen. Uusi ystävä taas, sanoi hän, ja houkutteli sen kädelleen. Se on lasten vuoksi. Kuinka soma se on? Katsokaas, kun annan sille leipää, räpyttelee se siivillään ja näppii niin sievästi. Ja se suuteleekin minua, katsokaas. Kun hän suipisti huulian lintusta kohden, painautui se niin armaasti noita suloisia huulia vastaan, ikään kuin sillä olisi ollut aavistus siitä autuudesta, joka tuli sen osaksi. Se saa suudella teitäkin, sanoi Lotte ja ojensi linnun minulle. Pikku nokka siirtyi hänen huuliltaan minun huulilleni, ja sen näpäyttävä kosketus tuntui kuin henkäys, kuin ihanimman nautinnon aavistus. Sen suudelma, sanoin minä, ei ole ihan pyyteetön. Se hakee ravintoa ja on tyytymätön, kun saakin ainoastaan tyhjän hyväilyn. Se syökin minun suustani, sanoi Lotte. Hän kurkotti sille muutamia leivän murusia huulillaan, jotka niin ihanasti hymyilivät viatonta, osaa ottavaa rakkauden iloaan. Käänsin katseeni pois. Hän ei saisi tehdä noin. Hän ei saisi kiihoittaa mielikuvitustani tuommoisella taivaisella viattomuudella ja onnen autuudella. Hän ei saisi herättää sydäntäni unesta, johon elämän yhtäkaikkisuus sen niin usein saa nukutetuksi. Tai miksei saisi? Hän luottaa minuun niin. Hän tietää, kuinka minä häntä rakastan. 15. päivä syyskuuta. Vimmoihinsa tässä voisi tulla, Wilhelm, kun saattaa olla olemassa ihmisiä, jotka ovat niin vailla kaikkea tuntoa ja aistia sillekin vähälle, mikä vielä tekee elämän elettävän arvoiseksi. Muistathan pähkinäpuut, joiden siimeksessä minä Lotten kanssa istuin, kun olimme tervehtimässä Sint, jätetty tyhjäksi, n, kelpopappia, ja jotka, Jumala tietäköön,
aina suuresti ilahduttivat mieltäni. Kuinka hupaisen kodikkaaksi ne tekivätkään pappilan, kuinka varjoisen vilpoisaksi, ja kuinka ihanan tuuheat niiden oksat olivat, ja entä niihin liittyvät muistot noista vanhoista papeista, jotka monta, monta vuotta sitten olivat ne istuttaneet. Koulumestari on kertonut meille senkin miehen nimen, joka on istuttanut sen toisen puun. Hän oli kuullut sen isoisältään. Se pappi oli ollut erinomaisen kelpo mies, ja hänen muistonsa tuntui aina minusta pyhältä, kun istuin siellä puiden varjossa. Kuulen nyt siis, koulumestarille nousivat kyyneleet silmiin, kun eilen sattui tulemaan puheiksi, että ne oli kaadettu. Kaadettu! Raivoihinsa tässä saattaisi tulla, voisin murhata sen koiran, joka ensiksi julkesi iskeä kirveensä niihin. Ja minä, joka voisin menehtyä surusta, jos pihallani kasvaisi pari tuollaista puuta ja toinen niistä kuolisi vanhuuttaan, minun pitää katsoa tuota ääneti. Ystäväni, yksi asia sentään tuottaa hiukan hyvitystä mielelleni tässä. Voi kuinka herkkä ihmistunne sentään on. Koko kylä nurisee, ja toivonpa, että papin rouva saa voissa ja munissa ja muissa antimissa hiukan tuntea, kuinka syvästi hän on loukannut seurakuntaa. Sillä hän se on, uuden papin, vanhan myöskin jo kuollut, rouva, laiha, kivulloinen olento, jolla on syytäkin olla välittämättä maailmasta, kukaan kun ei välitä suuria hänestä. Naishupakko, joka on olevinaan oppinut ja tutkii muka kirkon oppia. Hän hommailee mukana uusmuotisessa moraaliskriitillisessä kristinopin uudistuksessa ja kohauttelee olkapäitään Lafaterin haaveiluille. Hänen terveytensä on ihan piloilla, eikä maailma sen vuoksi voi tarjota hänelle mitään iloja. Joku semmoinen luontokappale sä vain saattoikin hakkauttaa pähkinä puuni. Näetkös nyt, en mitenkään saa puhutuksi maltillisesti. Kuvittelehan, varisevat lehdet tekevät pihan muka epäsiistiksi ja tunkkaiseksi. Puut muka estävät päivänvaloa, ja pähkinäin kypsyttyä pojat viskelevät niitä kivillä, ja se kiusaa rouvan hermoja ja häiritsee häntä hänen syvämielisissä mietiskelyissään, kun hän punnitsee ja vertaa toisiinsa Kennicottia, Zemmleria ja Michaelista. Kun tapasin kyläläisiä, varsinkin vanhimpia, niin kiihdyksissäni kysyin, mutta miksi sallitte sen? Kun kylän vouti kerran suostuu, näillä main, sanoivat he, niin minkä silloin enää voi. Mutta yhdessä kohtaa sattui toki mukavasti. Kylän vouti ja pappi, joka tahtoi saada edes jotain hyötyä rouvansa oikuista, mitkä muuten eivät tosiaankaan suuresti lihoita hänen keitoksiaan, aikoivat jakaa saaliin keskenään. Silloin sai kruunun tilani hallitus kuulla asiasta ja sanoi, tännepäs ne kuuluvat, sillä oli näet vanhoja oikeuksia siihen osaan pappilan maata, jolla nämä puut kasvoivat, ja se myi puut enimmän tarjoavalle. Ne ovat kaadetut. Olisinpa minä ruhtinas maassa, niin saisivat kyytiä papin rouva, kylän vouti ja kruununtilain hallitus. Ruhtinas. Niin, jos olisinkin ruhtinas, mitäpä maani puut minua silloin liikuttaisivat? 10. päivä lokakuuta. Kun vain saan nähdäkin hänen tummat silmänsä, on minun hyvä olla. Niin, katsos, ja minua kiusaa, ettei Albert näytä olevan niin onnellinen kuin toivoi, ja kuin minä luulisin olevani jos. En vedä mielelläni ajatusviivoja, mutta tässä en voi muulla tavalla ilmaista ajatustani. Ja minusta tuntuu, kun se tulisi näinkin kyllin selväksi. 12. päivä lokakuuta. Ossiaan on sydämessäni anastanut Homeroksen sijan. Millaiseen maailmaan tuo ihana mies minut johtaakaan? Vaeltaa kangasta, kun ympärillä viuhuu myrskytuuli, joka tupruavassa usvassa ja kuun himmeässä valossa kiidättää isien henkiä. Kuulla vuorilta, metsävirran kohinan keskeltä, henkien puoli tukahtunutta ähkymistä luolissaan, kuulla murheen murtaman tytön valitushuutoja, hänen surressaan rakastettunsa, jalosti kaatuneen sankarin neljällä sammaleisella, ruohopeitteisellä hautapaadella. Kun sitten tapaan hänet, tuon vaeltavan harmaan laulajan,
joka aavalta kankaalta etsii isäinsä jalanjälkiä ja oi, löytää heidän hautakivensä, ja sitten vaikeroiden tähyilee illan armasta tähteä, joka painuu meren vyöryvään poveen ja antaa menneiden aikojen virvota eläviksi sankarin sielussa. Aikojen, jolloin ystävällinen säde vielä valaisi uljasten urotöitä ja jolloin kuu vielä antoi valonsa värjöä heidän seppelöidyillä voitosta palaavilla laivoillaan. Kun näen syvän surun hänen otsallaan, kun näen tuon viimeisen yksin jääneen sankarin uupuneena horjuvan hautaansa kohden, kuinka hän vainajainsa haamujen tehottomasta läsnäolosta imee itseensä aina uutta tuskaisan hehkuista iloa ja katsoo kylmään maahan ja korkeaan, huojuvaan heinikkoon ja huudahtaa. Vaeltaja on tuleva, tuleva hän, joka tunsi minut ihanuudessani, ja hän on kysyvä. Missä on laulaja, Fingalin kuuluisa poika? Hänen jalkansa kulkevat hautani ylitse, ja hän on hakeva turhaan minua maan päältä. Oi ystäväni, tahtoisin kuin jalo aseen kantaja vetää miekkani ja vapahtaa ruhtinaani vitkaan kituvasti kuihtuvan elämän vihlovasta tuskasta ja lähettää oman sieluni vapahtetun puolijumalan jälkeen. 19. päivä lokakuuta. Tätä tyhjyyttä, tätä kamalaa tyhjyyttä tässä rinnassani. Usein tulee mieleeni ajatus, kun saisin, vain kerrankin saisin painaa hänet tätä sydäntäni vastaan, niin täyttyisi iäksi rintani tyhjyys. 26. päivä lokakuuta. Niin, yhä enemmän varmenen, ystäväni, siitä, että yksityisen olennon olemassaolo merkitsee vähän, niin tuiki vähän. Kävi tässä eräs ystävätär tervehtimässä Lotea, minä vetäydyin sivuhuoneeseen ottaakseni erään kirjan, mutta en voinut lukea. Otin sitten kynän ja aioin ruveta kirjoittamaan. Kuulin heidän puhuvan hiljaa, he juttelivat keskenään ihan vähäpätöisistä asioista, tavallisia kaupungin juoruja, kuka se ja se oli mennyt naimisiin, kuka se ja se oli sairas, hyvin sairas, häntä vaivaa kuiva yskä, hänen kasvonsa ovat pelkkää luuta ja nahkaa. Hän menee tuon tuostakin tainnoksiin, en antaisi penniäkään hänen elämästään, tokaisi toinen. Se ja se on myöskin hyvin heikkona, sanoi Lotte. Hän on jo turvoksissa, huomautti toinen. Vilkas mielikuvitukseni loihti minut noiden onnettomien vuoteen ääreen. Näin heidät, kuinka vastahakoisesti he luopuivat elämästä, miten he, Wilhelm, ja naiset tuossa viereisessä huoneessa puhelivat siitä, kuten ainakin puhutaan, että joku meille vieras kuolee. Ja kun katsahdan ympärilleni ja silmäilen huonetta ja näen ympärilleni Loten vaatteet ja Albertin asiakirjat tuossa ja nuo huonekalut, jotka nyt tuntuvat minusta niin omilta, tuo mustepullokin tuossa, ja ajattelen, mitä oletkaan tässä perheessä nyt? Kaikki kaikessa. Ystäväsi kunnioittavat sinua, tuotat usein heille iloa, ja sydämessäsi tuntuu, kuin et voisi eläkään ilman heitä. Ja kuitenkin, jos nyt lähtisit, jos jättäisit tämän piirin, tuntisivatko he, ja kuinka kauan he tuntisivat aukon, jonka sinä jättäisit heidän elämäänsä? Kuinka kauan? Oi, niin ohi menevä on ihminen, että hän sielläkin, missä on hänen olemisensa varsinainen varmuus, siinäkin piirissä, joka yksin todellisesti tuntee hänen läsnäolonsa, rakkaintensa muistossa ja rakkaittensa sielussa, että hänen sielläkin täytyy sammua ja kadota, ja niin pian. 27. päivä lokakuuta. Tekisi usein mieleni repiä rintani auki ja lyödä pääni murskaksi, kun ajattelen, että voimme olla niin vähän toinen toisillemme. Oi, ellei itsessäni ole lempeä ja iloa, lämpöä ja hurmausta, ei toinen voi niitä minulle antaa, ja vaikka sydämeni olisi täytenään autuuden aaltoilua, en voisi sillä tehdä onnelliseksi toista, joka olisi kylmänä ja laimeana vieressäni. 27. päivä lokakuuta, illalla. Olen niin rikas itsessäni, ja tunne hänestä nielee kaiken minussa. Olen niin rikas, ja ilman häntä raukee kaikki tyhjäksi minussa. 30. päivä lokakuuta.
Tuhannet kerrat olen jo ollut heittäytymäisilläni hänen kaulaansa. Tietäköön suuri Jumala, miltä tuntuu, kun näkee edessään niin ihanaa armautta, eikä tohdi tarttua siihen. Ja tarttuminenhan on sentään ihmisen luontaisin taipumus. Tarttuhan lapsikin kaikkeen, mikä sattuu hänen huomioonsa. Ja minä? Kahdeksannen osan loppu. Lukijana Antti Vähäkainu. Yhdeksäs osa. Nuoren Wertherin kärsimykset. Johann Wolfgang von Goethe. Kääntänyt Walter Kilpi. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Lukijana Antti Vähäkainu. Kolmas päivä marraskuuta. Tietäköön sen Jumala. Usein laskeudun vuoteelleni toivoen niin, todella toivoen, ettei minun tarvitsisi herätä enää. Ja kun aamulla avaan silmäni, näen auringon taas ja olen niin viheliäisen onneton. Kunpa osaisin kiukutella edes, kun osaisin panna kaikki sään tai jonkun kolmannen henkilön tai joidenkin turhiin rauenneiden toiveiden syyksi, niin lepäisi tämä sietämätön haluttomuus ja lannistus ainoastaan puolella taakallaan päälläni. Voi, tunnen niin liian syvästi, että minussa yksin on kaikki syy. Ei, ei syy. Lyhyesti, että minun itseni on kätkettynä kaiken kärsimyksen lähde, kuten ennen kaiken autuuden. Enköhän ole sama ihminen, joka ennen läikyin tunteitteni täyteläisyyttä, jolla joka askeleellaan oli paratiisi itsessään, jolla oli sydän, joka rakkaudellaan olisi syleillyt vaikka koko maailmaa. Ja nyt tämä sydän on kuollut, mitkään riemun sykähdykset eivät värähdytä sitä enää, silmäni katselevat kuivakiskoisina ja aistini, joita eivät enää mitkään virkistävät kyyneleet vilvoita, vetävät otsani tuskallisesti kokoon. Kärsin syvästi, sillä olen kadottanut sen, mikä oli elämäni ainoa nautinto ja hurma, tuon pyhän, elävöittävän voiman, jolla loihdin maailmat ympärilleni. Sen minä olen kadottanut. Kun katselen ikkunastani tuonne ulos etäisiä kukkuloita kohden, kuinka aamuaurinko ylenee niiden yllä ja puhkaisee usvat ja levittää valonsa niittylakeuksien ylitse, ja kuinka tuo tyynenä virtaava joki polveilee lehdettömäin pajukkojensa välitse tänne minua kohden. Oi, kun tuo ihana luonto on edissäni, jäykkänä kuin kuollut kiiltokuva, ja kun kaikki tuo sulon hurma ei herätä ainoatakaan onnen värettä sydämessäni, ja kun seison siinä Jumalan kasvojen edessä koko itsessäni kuin kuivunut kaivo tai ravistunut sanko, heittäydyn silloin toisinaan maahan, ja rukoilen Jumalalta kyyneliä, rukoilen kuin maamies sadetta, kun taivas hänen päänsä päällä tuikottaa rautaisena ja maan syli janoitsee hänen ympärillään. Mutta oi, tunnen sen, Jumala ei anna sadetta ja auringonpaistetta meidän maltittomain rukoustemme mukaisesti, ja ne ajat, joiden muisto nyt ahdistaa minua, mikä muu ne tekikään niin autuaiksi kuin se, että kärsivällisesti odotin hänen henkeänsä, ja että täydellä ja hartaan kiitollisella sydämellä otin vastaan sen nautinnon hurman, jonka hän vuodatti ylleni. 8. päivä marraskuuta. Lote on nuhdellut minua liikanaisuuksistani. Oi, ja niin rakastettavasti. Liikanaisuuksistani, kun usein lasi viiniä houkuttelee minut juomaan koko pullon. Älkää tehkö siten, sanoi hän. Muistakaa Lotea. Muistaa, huudahdin. Tarvitseeko siihenkin minua kehoittaa? Muistan. En muista. Olette alati sielussani. Istuin tänään paikalla, jossa äskettäin kerran astuitte vaunuista. Hän rupesi puhumaan jostain muusta estääkseen minua pääsemästä pitemmälle siinä aineessa. Ystäväni, minä olen mennyttä. Hän voi tehdä minulle mitä vain haluaa. 15. päivä marraskuuta. Kiitän sinua, Wilhelm, sydämellisestä osanotostasi ja hyvää tarkoittavasta neuvostasi, mutta pyydän, pysy levollisena. Anna minun kärsiä loppuun tämä. Kaikessa voipumuksessanikin on minulla kylliksi voimaa siihen. Kunnioitan uskontoa, sen sinä tiedät, ja tunnen, että se voi antaa tukea monelle uupuvalle ja lohtua monelle nääntyvälle. Mutta voiko se? Täytyykö sen antaa sitä jokaiselle?
Jos luot silmäsi avaraan maailmaan, niin näet tuhansia, joille se ei ole sitä antanut, tuhansia, joille se saarnattuna tai saarnaamatta ei ole sitä antanut. Pitääkö sen siis välttämättä antaa sitä minulle? Eikö Jumalan poika itsekin sano, että hänen ovat ne, jotka isä hänelle antaa, ellen minä nyt olisi annettukaan hänelle? Jos isä nyt tahtookin, kuten sydämeni sanoo, pidättää minut itselleen. Kuule, minä pyydän sinua, älä suinkaan selitä tätä väärin, älä näe pilkkaa näissä viattomissa sanoissa, paljasta niissä koko sieluni. Muuten olisi ollut parempi, etten olisi ruvennut puhumaan koko asiasta, kuten ainakin hyvin epämieluisesti puhun asioista, joista jokainen tietää yhtä vähän kuin minäkin. Vai käyköhän yli ihmisvoimien, ja onkohan muuta kuin ihmiskohtaloa kärsiä mittansa ja tyhjentää maljansa? Ja kun kalkki taivaan Jumalalle hänen ihmishuulillaan tuntui katkeralta, niin miksi suurentelisin minä ja teeskentelisin, kuin se tuntuisi minusta suloiselta? Ja miksi häpeäisin sinä kamalana hetkenä, jolloin koko olentoni häilyy olemisen ja olemattomuuden välillä, jolloin menneisyys valaisee tulevaisuuden synkeät syvänteet kuin välähtävä salama, ja jolloin kaikki ympärilläni vaipuu ja maailma sortuu mukanani? Eikö silloin ole ihan luonnollista, että tuo itseensä ahdistettu ja kuitenkin itseänsä kaipaava, tuo loputtomasti alas ja alas syöksyvä olento turhaan kamppailevien voimiensa sisäisessä syvyydessä nääntyy vaikertamaan? Jumalani, minun Jumalani, miksi minut hylkäsit? Pitäisikö minun hävetä niitä sanoja, pitäisikö minun kavahtaa semmoista hetkeä, jota ei välttänyt hänkään, joka käärii kokoon taivaat kuin liinan? 21. päivä marraskuuta. Hän ei näe, hän ei tunne, että hän valmistaa myrkkyä, joka on suistava turmion sekä minut että hänet. Ja minä, täysin nauttivin siemauksin, minä tyhjennän maljaa, jonka hän turmiokseni ojentaa minulle. Miksi tuo hellyys, jolla hän usein, useinko, ei usein, mutta monesti sentään katsoo minuun, miksi tuo hyvyys hänen silmissään, kun joskus tunteeni välittömästi tulvailee esiin, miksi tuo sääli, joka usein kuvastuu hänen otsallaan, kun hän katselee kärsimystäni? Eilen kun lähdin, hän ojensi minulle kätensä ja sanoi, hyvästi, rakas Werther, rakas Werther. Tapahtui ensi kertaa, että hän nimitti minua niin, ja se vavahti läpi luiden ja ytimieni. Olen tuhannet kerrat toistanut sitä, ja eilen illalla, kun laskeusin vuoteelleni ja puheelle lavertelin kaikenmoista itselleni, sanoin yhtäkkiä, hyvää yötä, rakas Werther, niin että itsenikin täytyi nauraa itselleni. 22. päivä marraskuuta. En saa rukoilla, suo hänet minulle. Ja kuitenkin hän tuntuu usein kuin omaltani. En saa rukoilla. Anna hänet minulle, sillä hän on toisen. Viisastelen tuskillani, ja jos laskisin mieleni oikein valloilleen, niin syntyisipä todellinen litania vastakkaislauselmia. 24. päivä marraskuuta. Hän tuntee, kuinka minä kärsin. Tänään sukelsi hänen katseensa syvälle sydämeeni. Tapasin hänet yksin. En sanonut mitään, ja hän katsahti minuun. Enkä nähnyt enää hänen armasta kauneuttaan, en hänen välähtelevää, valoista henkevyyttään. Kaikki se ikään kuin hupeni silmistäni. Katse niin paljon ihanampi välkkyi minua kohden, niin sulan hartaan osanoton, niin suloisen säälin katse. Miks en saanut heittäytyä hänen jalkoihinsa? Miks en saanut heittäytyä hänen kaulaansa ja vastata hänelle tuhansin suudelmin? Hän pakeni klaveerinsa ääreen ja hyräili suloisesti ja hiljaa soittonsa mukaan. En ikinä ole nähnyt hänen huulia niin hurmaavina. Oli kuin ne avautuisivat hiutuvasti janoten juomaan noita suloisia säveliä, jotka kumpusivat soittimesta, ja kuin vain salamyhkäinen kaiku kumuilisi hänen puhtaasta suustaan. Oi, kunpa voisinkin kuvata sen sinulle. En voinut hillitä itseni kauempaa, minä kumarruin, ja vannoin itselleni, konsanaan en tohdi painaa suudelmaa teille, huulet, jolla taivaan henget liihoittelevat. Ja kuitenkin, tahtoisin ja tahtoisin. Oh, tuossa nyt näet, se on niin kuin seinänä sieluni edessä, tuo autuus,
ja sitten sortuneena sovittaa tuota rikostaan. Rikostaan. 26. päivä marraskuuta. Toistelen itselleni. Kohtalosi on tavaton ja harvinainen. Toiset ovat onnellisia. Noin ei ole vielä kukaan kärsinyt kuin sinä. Mutta sitten luen jotakuta muinaista runoilijaa, ja on kuin näkisin omaan sydämeeni. Kuormani on niin raskas. Oi, ovatko siis ihmiset jo ennen minuakin kärsineet näin syvästi? 30. päivä marraskuuta. En saa toipua tästä. Minne menenkin, kaikkialla kohtaan jotain, joka repii minut suunniltani. Tänäänkin. Oi kohtaloa. Oi ihmisparkoja. Kävelen rantaa pitkin päivällisen tienoissa. Minulla ei ole ruokahalua. Kaikki oli autiota, kostean kylmä iltatuuli puhalteli vuorilta käsin ja harmaita sadepilviä kasaantui laakson ylle. Etäämpänä näin miehen vihreässä, risaisessa takissa. Hän rämpi siellä kallioilla ja näytti etsivän kasveja. Kun tulin lähemmäksi ja hän, kuulen minun lähestyvän, kääntyi minua kohti, näin mieltä kiinnittävät kasvot, joiden pohjasävy oli hiljaista surumielisyyttä, mutta jotka muuten ilmaisivat suoraa, lempeätä mieltä. Mustat hiuksensa hän oli neuloilla kieraissut kahteen kiemuraan ja muun tukkansa pudonnut paksuksi palmikoksi, joka riippui takana. Kun hänen pukunsa mielestäni osoitti rahvaan miestä, arvelin, ettei hän panisi pahakseen, jos jäisin katselemaan hänen askarteluaan, ja kysyin sen tähden, mitä hän etsi. Etsin, sanoi hän, ja huokasi syvään, etsin kukkia, mutta en löydä mitään. Ei ole vuoden ajastakaan semmoiseen nyt, vastasin naurahtain. Kukkia on monenlaisia, sanoi hän, laskeutuen alas luokseni. Puutarhassani kasvaa ruusuja ja kahta lajia kuusamaa. Toisen olen saanut isältäni, ne kasvavat kuin rikka ruoho. Nyt olen jo 2 päivää etsinyt niitä, mutta en löydä. Tuolla ulkona kasvaa myöskin aina kukkia, keltaisia, sinisiä ja punaisia, ja rantasapella on niin kaunis kukoistus. Mutta nyt en vain löydä mitään. Minusta oli miehessä jotain kummallista, ja kysyin sen tähden kautta rantain, no mitä hän sitten tekisi niillä kukkasillaan? Omituinen vavahteleva hymy levisi hänen kasvoilleen. Älkää vain ilmaisko salaisuuttani, sanoi hän nosten sormensa suulleen. Olen luvannut armaalleni kukkasia. Sehän on oikein, sanoin. Oo, sanoi mies, hänellä on paljon muuta, hän on rikas. Ja kuitenkin hän pitää kukistanne, vastasin. Oo, puheli mies edelleen, hänellä on jalokiviä ja kruunu. Mikä hänen nimensäkään sitten on? Kunpa valtiosäädyt suostuisivat maksamaan minulle, vastasi hän, niin olisin toinen mies. Niin oli kerran aika, jolloin minä olin onnen poika. Nyt minä olen mennyttä, minä olen... Kostea, taivasta kohden kohotettu katse ilmaisi minulle kaiken. Olitte siis onnellinen, kysyin. Oo, soisin vieläkin olevani, sanoi hän. Se oli ihanaa aikaa. Olin silloin niin iloinen ja kevyt kuin kala vedessä. Henrik, kutsui eräs eukko, joka läheni tietä. Henrik, missä sinä nyt taas olet? Olemme etsinyt sinua kaikkialta. Tule ruualle. Onko hän poikanne? Kysyin astuen vaimon luokse. Kyllä hän on minun poikaparkani, vastasi eukko. Jumala on laskenut päälleni raskaan taakan. Joko hän kauankin on ollut tuommoinen, kysyin. Tuommoinen, noin hiljainen, vastasi vaimo. Hän on ollut 1,5 vuotta. Jumalan kiitos, että hän on niinkin pitkälle jo. Sitä ennen hän oli kokonaisen vuoden raivohulluna, ja häntä pidettiin siteissä houruin huoneessa. Nyt hän ei enää tee kenellekään mitään, hän hääräilee vain kuninkaittensa ja keisariensa kanssa. Hän oli sävyisä, hiljainen mies, joka auttoi minua elatushuolissa ja kirjoitti kaunista käsialaa, mutta yhtäkkiä hän muuttuu mietiskelijääksi, sairastuu kovaan kuumeeseen, rupeaa hourimaan, ja nyt hän on semmoinen kuin näette. Kertoisinko teille, herra, keskeytin hänen sanatulvansa kysymällä, milloin on sitten ollut se aika, jota hän ylistää sanoen, että hän oli silloin niin onnellinen ja että hänen oli niin hyvä olla? Sitä höperöä, huudahti eukko ja hymyili säälivästi.
Hän tarkoittaa sitä aikaa, jolloin hän oli raivohulluna, sitä hän aina kiittää. Sitä aikaa, jolloin hän oli houruin huoneessa ja jolloin hän oli ihan tiedottomana. Tuo sattui minuun kuin salaman isku, annoin eukolle pienen rahan ja jätin hänet kiireesti. Kun olit onnellinen, huudahdin, nopeasti astellen kaupunkia kohden, kun sinun oli hyvä olla kuin kalan vedessä, Jumala taivaissa, oletko määrännyt ihmisen osaksi, ettei hän voi olla onnellinen muutoin kuin silloin, kun hänellä ei vielä ole järkeä tai kun hän on sen jälleen kadottanut? Voi poloista, ja kuinka kadehdinkaan sentään mielesi pimeyttä ja sitä hämmennystä, jossa menehdyt? Toivo rikkaana sinä lähdet keskellä talvea ulos poimimaan kuningattärellesi kukkia ja olet suruissasi, kun et löydä mitään, etkä voi käsittää, miksi et löydä. Ja minä lähden ulos toiveettomana ja tarkoituksetta ja palaan samanlaisena kuin olen lähtenytkin. Sinä kuvittelet, mikä mies voisit olla, jos valtiosäädöt suostuisivat antamaan rahaa sinulle. Sinua onnellista, joka voit onnesi puutteesta syyttää maallisia esteitä. Sinä et tunne, että kärsimyksesi on omassa särkyneessä sydämessäsi ja omissa hämmentyneissä aivoissasi, joita kumpaakaan maailman kaikki kuninkaat eivät voisi parantaa. Lohduttomana menehtyköön se, ken saattaa pilkata sairasta, joka matkustaa etäisimmällekin lähteelle, mikä vain on pahentava hänen sairauttaan ja tekevä hänen loppunsa tuskallisemmaksi. Niin myös se, ken halventa ahdistettua onnetonta, joka oman tuntonsa vaivoista ja sielunsa tuskista päästäksensä tekee toivioretken pyhälle haudalle. Jokainen askel, joka raivaamattomilla teillä haavoittaa hänen jalkaansa, valaa lievitystä hänen ahdistuneeseen mieleensä, ja jokaisen matkapäivän vaivojen jälkeen laskeutuu hänen sydämensä monista huolista keventyneelle levolle. Rohkenetteko sanoa tuota vain harhaluuloksi, te sanasankarit, jotka lepäätte pehmeillä patjoillanne? Harhaluuloksi! Oi Jumala, sinä näet kyyneleni. Täytyykö sinun, joka loit ihmisen jo muutenkin kyllin puutteen alaiseksi, täytyykö sinun lisäksi antaa hänelle veljiä, jotka riistävät häneltä senkin vähän, mitä hänellä on, senkin pienen hivenen luottamusta, joka hänellä on sinuun, sinuun, sinä kaikkea rakastava? Sillä mitä onkaan luottamus parantavaan yrttiin tai viinipensaan kyyneliin muuta kuin luottamusta sinuun, luottamusta siihen, että sinä olet kaikkien ympärillämme kätkenyt parannuksen ja lievityksen voimaa, jota me niin aina ja alituisesti tarvitsemme. Isäni, jota en tunne. Isäni, joka ennen täytit koko sieluni läsnäolollasi ja joka nyt olet kääntänyt kasvosi minusta. Kutsu minut luoksesi. Älä enää pysy vaiti. Tämä janoitseva, hiutuva sieluni ei kestä vaitioloasi. Voisiko ihminen, isä, olla vihoissaan, jos yhtäkkiä odottamatta kotiin palannut poikansa lankeaisi hänen kaulaansa ja huudahtaisi: tässä olen taaskin, isäni. Älä vihastu minulle, vaikka jätinkin kesken matkani, jonka olisit tahtonut kestävän kauemmin. Maailmassa on kaikkialla yhtäläistä. Vaivaa ja ponnistusta seuraa palkinto ja ilo. Mutta mitä liikuttaa minua kaikki tuo? Minun on hyvä olla vain siellä, missä sinä olet. Sinun kasvojesi edessä minä tahdon kärsiä ja nauttia. Ja sinä, rakas taivaallinen isä, sinäkö sysäisit hänet luotasi? Ensimmäinen päivä joulukuuta. Wilhelm, mies, josta kirjoitin, tuo onnellinen onneton, oli ollut kirjurina Lotten isällä, oli rakastunut Lotteen, ja tämä rakkaus, jota hän helli ja kasvatti itsessään, jota hän salasi, jonka hän viimein ilmaisi ja jonka tähden hänet erotettiin toimestaan, on tehnyt hänestä mielipuolen. Tunnen näiden kuivakiskoisten sanojen takaa, kuinka mielettömästi tämä kertomus järkytti minua, kun Albert sen kertoi minulle yhtä tyynesti kuin sinäkin arvattavasti luet sen. 4. päivä joulukuuta. Voi ystäväni! Näetkö sinä? Minä menehdyn. En kestä tätä kauempaa. Istuin tänään hänen luonaan. Istuin. Hän soitti klaveerillaan useita kappaleita, ja mikä tunne hänen soitossaan. Oi, mitenkä? Hänen pikkusisarensa istui polvellani ja siisti nukkeansa. Silmäni vettyivät. Kumarruin, ja katseni sattui hänen vihkisormukseensa. Kyyneleni juoksivat.
ja yhtäkkiä hän rupeaa soittamaan eräistä vanhaa taivaallista suloista sävelmää, ihan yhtäkkiä, ja sieluni valuu niin ihana lohdun tunne ja muisto menneistä päivistä, ajoista, jolloin olin kuullut tuon laulun ennen, ja ajoista, kolkoista ajoista, jotka olivat olleet sen jälkeen kaikki kärsimykseni ja pettäneet toiveeni muistuvat mieleeni. Ja silloin, astelin edestakaisin huoneessa, sydämeni tukahtui tulviviin tunteihinsa. Jumalan tähden, sanoin kääntyen kiihtyneesti häntä kohden, Jumalan tähden lopettakaa. Hän lakkasi soittamasta ja katsahti hämmästyneenä minuun. Werther, sanoi hän sitten, kasvoillaan hymy, joka tunki läpi sieluni. Werther, olette hyvin sairas. Eivät lempiruokannekaan enää maistu teille. Lähtekää nyt ja pyydän teitä, tyyntykää. Minä repäisin itseni pois hänen luotaan ja, Jumala, sinä näet kärsimykseni ja olet tekevä niistä lopun. 6. päivä joulukuuta. Kuinka hänen kuvansa aina seuraa minua. Valveillani ja unissani hän täyttää koko sieluni. Tässä, kun suljen silmäni, tässä otsani takana, johon sisäinen näkövoima keskittyy, elävät hänen tummat silmänsä. Tässä, oi en saa sitä sanotuksi. Jos suljen silmäni, ovat ne kohta tuossa. Kuin syvyytenä ne lepäävät edessäni, minussa, täyttävät kaikki mieleni aistit. Mitä on ihminen, tuo ylistetty puoli Jumala? Eivätkö hänen voimansa petä juuri silloin, kun hän parhaiten niitä tarvitsisi? Tai kun hän kuohahtaa iloon tai vajoo tuskien syliin, eikö hän kummassakin tapauksessa juuri silloin ikään kuin sisällisesti lamaudu ja juuri silloin tule palautetuksi tympeään, kylmään tietoisuuteen, kun hän hartaimmin kaipaisi jättäytyä äärettömyyden täydellisyyteen. 9. osan loppu. Lukijana Antti Vähäkainu. Kymmenes osa. Nuoren Wertherin kärsimykset. Johann Wolfgang von Goethe. Kääntänyt Walter Kilpi. Tämä LibriVox-äänite on julkista omaisuutta. Lukijana Antti Vähäkainu. Julkaisijan lisäys lukijalle. Kuinka mielelläni näkisinkään, että ystävämme viimeisiltä merkillisiltä päiviltä olisi säilynyt niin paljon omakätisiä todistuskappaleita, ettei minun tarvitsisi kertomuksellani keskeyttää hänen jälkeen jääneiden kirjeidensä julkaisemista. Olen koettanut huolellisesti koota mahdollisimman tarkkoja tietoja niiltä henkilöiltä, joiden olen voinut otaksua lähemmin tuntevan hänen elämäkertansa. Sen kehitys on yksinkertainen, ja kaikki kertomukset sen juoksusta käyvät, muutamia vähäpätöisempiä sivuseikkoja lukuun ottamatta, yhteen, toimivain henkilöiden mielenlaadusta, vain ovat käsitykset eroavia, ja niistä langetetaan eriäviä arvosteluja. Eihän enää olekaan muuta tehtävänämme kuin tunnollisesti kertoa, mitä suurella vaivalla vihdoin olemme saaneet tietää, ja sovittaa vainajien jälkeen jättämät kirjeet oikeihin paikkoihinsa väheksimättä pienintäkään käsimme sattunutta kirjelippusta, varsinkin koska on niin vaikea keksiä jo jonkin yksityisen teonkin oikeimpia ja todellisimpia vaikuttimia, jos sen on tehnyt ihminen, joka ei kuulu ihan kaikkein tavallisimpiin. Toivottomuus ja mielenlannistus oli vähitellen syöpynyt yhä syvemmälle Wertherin sieluun, oli juurtunut sinne varmemmin ja vähä vähältä vallannut koko hänen olemuksensa. Hänen mielensä sopusointu oli kokonaan häiriytynyt, jonkinlainen sisäinen kuumuus ja tulisuus, joka hämmensi sekaisin kaikki hänen luontonsa voimat, kiehutti ja kypsytti hänessä esiin mitä vasten mielisimpiä ilmiöitä ja jätti hänet lopulta ihan täydelliseen uupumukseen, jonka vallasta päästäkseen hän kamppaili vielä kiihkeämmin kuin oli siihen asti taistellut kaikkia muita pahoja vastaan. Sielunsa hätä kulutti hänessä kaikki muut hengenvoimat, hänen vilkkautensa ja hänen mielensä terävyys laimeni, seura ihmisenä hän muuttui ikäväksi, hän kävi yhä onnettomammaksi ja sitä kohtuuttomammaksi, mitä onnettomammaksi hän tuli. Ainakin väittävät tätä Albertin ystävät. He sanovat, että Werther,
joka itse ikään kuin joka päivä kulutti kaiken omaisuutensa illalla kärsiäkseen ja nähdäkseen puutetta, ei voinut oikein arvostella puhdasluonteista tyyntä miestä, joka nyt vihdoinkin oli saavuttanut kauan toivomansa onnen, eikä hänen menettelyään, kun hän koetti varata tämän onnensa itselleen tuleviksi päivikseen. Albert, sanoivat he, ei niin lyhyessä ajassa ollut mitenkään muuttunut. Hän oli yhä sama mies, joksi Werther heti alussa tuli hänet tuntemaan, ja jota hän silloin oli pitänyt niin suuressa arvossa ja niin kunnioittanut. Hän rakasti Lotea enemmän kuin mitään maailmassa, hän ylpeili hänestä ja halusi, että kaikki muutkin pitäisivät häntä ihanimpana ja täydellisimpänä olentona. Olikohan siinä siis mitään moitittavaa, että hän tahtoi välttää vähintä epäilyksen varjoakin, ja ettei hän sinä hetkenä ollut halukas viattomimmallakaan tavalla jakamaan tätä aarrettaan kenenkään toisen kanssa. He myöntävät, että Albert kyllä usein poistui vaimonsa huoneesta, kun Werther tuli hänen luokseen, mutta sitä hän ei tehnyt vihasta ja ynseydestä ystävänsä kohtaan, vaan ainoastaan siksi, että oli tuntenut läsnäolonsa rasittavan tätä. Loten isä oli sairastunut, niin ettei voinut liikkua ulkona. Hän lähetti vaununsa noutamaan Lotea, ja Lote lähti hänen luokseen. Oli kaunis talvipäivä, oli ollut ensimmäinen vahvempi lumipyry, ja koko seutu oli lumen peitossa. Werther lähti seuraavana aamuna hänen jälkeensä sinne, saattaakseen häntä takaisin, ellei Albert tulisi noutamaan häntä. Kirkas ilmakaan ei tehnyt sen syvempää vaikutusta hänen sameaan mieleensä, raskas paino lepäsi hänen sielullaan, suruisat kuvat olivat syöpyneet häneen, ja hänen mielensä liikkui vain tuskallisesta ajatuksesta toiseen. Kun hän aina oli tyytymätön itseensä, näytti hänestä toistenkin tila arveluttavalta ja hämmentyneeltä. Hän luuli häirinneensä Albertin ja hänen puolisonsa kaunista suhdetta ja moitti itseään siitä, samalla kuitenkin tuntien salaista vastenmielisyyttä aviomiestä kohtaan. Nytkin siinä tiellä hänen ajatuksensa johtuivat tähän. Niin, niin, hän puheli itsekseen, salaa kiristellen hampaitaan. Tuo nyt on siis sitä omaista, ystävällistä, hellää ja kaikkeen osaa ottavaa suhdetta, sitä tyyntä, kestävää uskollisuutta. Kyllästymistä se on ja välinpitämättömyyttä. Jokainen vaivainen pikku tehtäväkin vetää häntä enemmän puoleensa kuin hänen kallis, ihana vaimonsa. Osaako hän antaa onnelleen arvoa? Osaako hän pitää Lotea siinä arvossa kuin hän ansaitsee? Hän on hänellä... No, niin on. Tiedän sen, kuten tiedän paljon muutakin. Luulisin jo tottuneeni siihen ajatukseen, mutta se on vielä kerran saava minut järjiltäni, se on saattava minut perikatoon. Ja onko hänen ystävyytensä sitten kestänyt koetuksen? Eikö hänestä vain kiintymykseni Loteenkin jo liene hänen oikeuksiensa rajoittamista, ja eikö huomaavaisuuteni Lotea kohtaan tuntune hänestä salaiselta moitteelta häntä itseään vastaan? Tiedän sen hyvinkin, tunnen sen, hän ei enää mielellään näe minua täällä, hän toivoo, että poistuisin. Minun läsnäoloni kiusaa häntä. Tuon tuostakin hän hiljensi hätäistä käyntiään, toisinaan pysähtyi kokonaan ja näytti aikovan palata. Mutta aina hän sentään taas lähti liikkeelle eteenpäin ja saapui tällaisiin ajatuksiin ja itsepuheluihin vaipuneena melkein kuin vastoin tahtoaan perille metsästyslinnalle. Hän astui ovelle, kysyi vanhusta ja Lotea, ja tapasi koko talon jonkinmoisessa kiihtymystilassa. Vanhin pojista kertoi hänelle, että ulkona Valheimissa oli tapahtunut onnettomuus, siellä oli murhattu joku talon poika. Werther ei kuunnellut sitä sen tarkemmin, hän astui sisään ja tapasi Loten koettamassa estää vanhusta, joka sairaudestaan huolimatta itse aikoi ulos pitääkseen tutkintoa itsemurhapaikalla. Murhaajaa ei vielä tunnettu, surmatun ruumis oli aamulla löydetty talon portilta. Epäiltäviä asianhaaroja oli sentään olemassa. Murhattu oli ollut renkinä eräällä leskiemännällä, jolla sitä ennen oli ollut palveluksessaan eräs toinen, joka riidoin oli ajettu talosta. Kun Werther tämän kuuli, hypähti hän kiihtyneenä pystyyn. Onko se mahdollista, huudahti hän. Minun täytyy mennä sinne, en voi viipyä silmän räpäystäkään. Hän kiiruhti Valheimia kohden. Kaikki asianhaarat muistuvat niin elävästi hänen mieleensä, eikä hänelle jäänyt enää epäilystäkään siitä, ettei tekoa olisi tehnyt sama mies,
jonka kanssa hän oli niin monta kertaa ollut puheissa ja joka oli käynyt hänelle niin mieleiseksi. Kun hänen oli kuljettava lehmuspuiston lävitse tullakseen ravintolan, jonne ruumis oli viety, valtasi hänet kammo hänen astuessaan tuota ennen niin rakastamaansa paikkaa. Kynnys, jolla naapurin lapset niin usein olivat leikkineet, oli veritahroissa. Rakkaus ja uskollisuus, ihmisen ihanimmat tunteet, olivat muuttuneet väkivallan teoksi ja murhaksi. Nuo tiheät, korkeat puut seisoivat nyt paljaina ja kuurassa. Kauniit pensaat, jotka kurkottelivat matalan kirkkotarhan muurin ylitse, olivat karistaneet lehtensä ja lumen peittäminä katselivat hautakivet niiden välistä ulos. Kun hän läheni ravintolaa, jonka edustalle koko kylä oli kokoontunut, nousi yhtäkkiä huuto. Etäällä näkyi joukko aseellisia miehiä, ja kaikki huusivat, että murhaajaa tuodaan. Werther katsasti sinne päin, eikä hänelle enää jäänyt vähintäkään epäilyksen varaa. Niin, mies oli sama, joka niin rakasti tuota leskeä, ja jonka hän joku aika sitten oli kohdannut kuljeksivana, hiljainen uhka ja salainen epätoivo sielussaan. Mitä olet tehnyt, onneton, huudahti Werther, astuen vangittua vastaan. Tämä katsahti hänen tyynesti ja ääneti ja vastasi viimein levollisesti. Häntä ei ole kukaan saava, eikä hän ole saava ketään. Vanki vietiin ravintolaan ja Werther riensi pois. Tuo kamala, väkivaltainen kosketus heitti koko hänen olentonsa kuin sekaisin. Hetkeksi hän tempautui surunsa, masentumuksensa ja välinpitämättömän alakuloisuutensa vallasta. Vastustamaton sääli täytti hänen mielensä, ja hänessä heräsi sanomaton halu pelastaa tuo mies. Hän tunsi hänet niin perin onnettomaksi, hänestä tuo mies oli rikoksen tekijänäkin niin viaton, hän kuvitteli itsensä niin syvästi hänen asemaansa, että hän varmasti uskoi voivansa saada toisetkin vakuutetuiksi siitä. Hän olisi jo kohta tahtonut saada puhua hänen puolestaan, jo tulvi hänen huulilleen vilkas puolustuspuhe. Hän kiirehti askeleitaan joutuakseen metsästyslinnaan, eikä malttanut jo matkalla olla puoliäänen puhumatta itselleen kaikkea sitä, mitä aikoi esittää miehen puolustukseksi Amtmannille. Kun hän astui sisään, oli Albertkin jo paikalla. Tämä kiusasi häntä hiukan ensiksi, mutta hän malttoi kuitenkin kohta mielensä ja rupesi innokkaasti esittämään ajatustaan Amtmannille. Tämä pudisti muutaman kerran päätään, ja vaikka Werther mitä vilkkaimmin, kiivaimmin ja vakuuttavimmin esittikin kaikkea, mitä ihminen vain voi toisen puolustukseksi esittää, ei se, kuten oli odotettavissakin, tehnyt mitään vaikutusta Amtmanniin. Hän ei edes antanut ystävämme puhua loppuunkaan, vastusti häntä kiivaasti ja nuhteli häntä siitä, että hän saattoi puolustaa salamurhaajaa. Hän osoitti hänelle, että tuolla tapaa tulisivat kaikki lait tehottomiksi ja kaikki turvallisuus valtiossa häviäisi. Sitä paitsi hän lisäsi, ettei hän tämmöisessä asiassa voinut tehdä mitään joutumatta mitään raskaimpaan edesvastuuseen. Kaiken täytyi tapahtua lain mukaisessa ja määrätyssä järjestyksessä. Werther ei vieläkään peräytynyt, vaan pyysi, että Amtmanni ei olisi aivan liian tarkka, jos koetettaisiin auttaa miestä pakoon. Senkin Amtmanni epäsi. Albert, joka viimein myöskin sekaantui keskusteluun, astui vanhuksen puolelle. Werther äänestettiin kumoon, ja kamalassa tuskassa hän lähti viimein pois, sitten kuin Amtmanni vielä jonkun kerran oli sanonut hänelle, ei, hän ei ole pelastettavissa. Kuinka syvän vaikutuksen nämä sanat olivat tehneet Wertheriin, näemme eräästä paperiliuskasta, joka tavattiin hänen papereidensa joukossa, ja joka nähtävästi on kirjoitettu samana päivänä. Sinä et ole pelastettavissa, onneton. Näen sen. Me emme ole pelastettavissa. Wertheria oli syvästi loukannut se, mitä Albert nyt viimeksi oli Amtmannin läsnä ollessa lausunut tämän vangitun asiassa. Hän luuli huomanneensa hänen sanoissaan jonkinmoista nurjamielisyyttä itseään vastaan, ja vaikka hän tarkemmin ajateltuaan kyllä älysikin, että nuo kaksi miestä kai sentään olivat olleet oikeassa häntä vastaan, niin tuntui hänestä kuitenkin, kuin hänen täytyisi tehdä tyhjäksi koko sisin olemuksensa, jos hänen pitäisi tunnustaa ja myöntää se. Hänen paperiensa joukossa tapaamme lippusen, joka koskee tätä ja ehkä ilmaisee koko hänen suhteensa Albertiin. Mitä siitä, että toistan ja toistan itselleni, hän on kunnollinen, hän on hyvä,
kun se kumminkin viiltää sisimpääni, minä en voi antaa hänelle oikeutta. Koska oli leppäilta ja ilma alkoi kääntyä suojaiseksi, palasivat Lotte ja Albert jalan kaupunkiin. Matkalla Lotte kääntyi tuon tuostakin katsomaan taakseen, ikään kuin olisi kaivannut Wertherin seuraa. Albert rupesi puhumaan hänestä ja moitti häntä, antaen sentään tunnustuksen hänen hyville puolilleen. Hän otti puheeksi hänen onnettoman rakkautensakin ja ilmaisi toivovansa, että hänet jollakin tapaa saataisiin poistumaan. Toivoisin sitä meidän itsemmekin tähden, sanoi hän, ja pyydän, jatkoi hän, sinuakin vaikuttamaan siihen suuntaan, että hänen käytöksensä sinua kohtaan muuttuisi ja että hänen käyntinsä luonamme harvenisivat. Ihmiset rupeavat jo kiinnittämään huomiota siihen, ja tiedän, että muutamat jo puhuvatkin siitä. Lotte oli vaiti, ja Albert näytti panneen mieleensä tämän vaikenemisen. Ainakaan ei hän sen jälkeen enää koskaan ruvennut Lotten kuulen puhumaan Wertheristä, ja jos Lotte joskus mainitsi hänestä, antoi hän keskustelun raueta tai johti sen johonkin muuhun. Se turha yritys, jonka Werther teki tuon onnettoman pelastamiseksi, oli sammuvan liekin viimeinen lehahdus. Sen jälkeen hän vaipui vain entistä syvemmälle tuskaansa ja toimettomuuteensa. Varsinkin järkytti häntä syvästi, kun hän kuuli, että hän mahdollisesti vielä joutuisi todistamaankin miestä vastaan, joka nyt oli ruvennut kieltämään koko tekoa. Kaikki vastoinkäymiset, jotka häntä olivat kohdanneet elämässä, mielipaha, jota hän oli saanut kärsiä lähetystössä, kaikki mikä oli muuten epäonnistunut tai häntä loukannut, kaikki se rupesi kytemään ja virkoamaan hänen sielussaan. Hänestä tuntui, kuin se kaikki oikeuttaisi hänet toimettomuuteen. Hänestä kaikki mahdollisuudet olivat suljetut häneltä, ja hän itse oli kykenemätön ryhtymään mihinkään sillä otteella, jota tavallisen elämän tehtävät vaativat. Siten hän joutui vähitellen kokonaan ihmeellisen tunneherkkyytensä, ajatussuuntansa ja äärettömän intohimonsa valtaan ja läheni lähenemistään suruista loppuansa, eli aina mitä kiihtyneimmässä mielentilassa, kuluttaen voimiaan ilman mitään hyötyä ja tarkoitusta, tuota iäti samaa surun kalvamaa elämäänsä rakastettavan ja rakastetun olennon läheisyydessä, jonka rauhaa hän häiritsi. Elävän kuvan hänen mielensä hämmennyksestä, hänen intohimoisesta rakkaudestaan, hänen levottomuudestaan ja kiihtymyksestään, hänen elämään väsymisestään antavat muutamat jälkeen jääneet kirjeet, jotka liitämme tähän. 12. päivä joulukuuta. Rakas Wilhelm, olen mielentilassa, jommoisessa lienevät ne onnettomat olleet, joista luultiin, että heitä ahdisti paha henki. Usein se tarttuu minuun, se ei ole tuskaa, se ei ole himoa, se on sisäistä outoa kuohua, joka uhkaa pakahduttaa rintani ja kuristaa kurkkuani. Voi minua, voi! Ja sitten lähden ulos ja harhailen nykyisen tylyn ja epäystävällisen vuoden ajan peloittavia öisiä maisemia. Eilen illalla minun täytyi lähteä ulos. Sää oli äkkiä muuttunut leudoksi, olin kuullut, että joki oli ruvennut tulvimaan, että kaikki purot olivat paisuksissa ja että koko rakas laaksoni Valheimia myöten oli tulvan alla. Yöllä jälkeen 11 syöksyin ulos. Oli peloittavaa vuorelta katsella, kuinka nuo kuohuvat aallot kuun valossa vyöryivät yli peltojen, niittyjen ja pensaikkojen, ja kuinka koko avara laakso edessä ja kaukana oli yhtenä ainoana myrskyn myllertämänä merenä. Ja kun kuu sitten taas sukeltautui esiin ja lepäsi pimeiden pilvien yllä ja virtasen kammottavan ihanassa valossa kuohui ja kohisi edessäni, silloin valtasi mieleni outo väristys ja sitten haikea kaipaus. Oi, kädet levällään minä seisoin syvyyden partaalla ja hengitin ja hukuin hurmaavaan aatokseen syöstä kaikki tuskani ja kärsimykseni tuonne alas ja kohisten vieriä pois kuin aaltojen meno. Oh, etkä voinut nostaa jalkaasi maasta vapautuaksesi kaikista tuskistasi. Vielä ei tuntilasini ole juossut loppuunsa, tunnen sen. Oi Wilhelm, kuinka mielelläni olisin antanut ihmisyyteni, saadakseni tuon myrskytuulen mukana raastaa pilviä ja piestä aaltoja. Oh, eikö joskus koittane kytketylle mielelleni se hurman hetki? Ja kun surun voittoisena tähystelin alas erästä paikkaa kohden, jossa kerran erään helteisen kävelyn jälkeen olimme Lotten kanssa levähtäneet muutaman raidan varjossa,
Sekin oli tulvan alla, Wilhelm, niin että tuskin tunsin enää koko raitaa. Ja niityt sitten, ajattelin, ja linnan ympäristö, siellä hänen kotonaan. Miten lieneekään riehuva virta tuhonnut lehtimajamme, ajattelin. Ja menneisyydestä välähti mieleeni auringon säde, kuin vangille uni karjalaumoista, niityistä ja kunniaviroista. En liikahtanut, en herjä itseni, sillä rohkenen kuolla. Olisin. Nyt istun tässä kuin vanha vaimo, joka kerää puunsa ihmisten aidoista ja leipänsä ihmisten ovilla, vielä hetkeksikin pidentääkseen ja lievittääkseen kituvaa, ilotonta oloaan. 14. päivä joulukuuta. Mitä tämä on, ystäväni? Säikähden itseäni. Eikö rakkauteni siis olekaan pyhintä, puhtainta ja veljellisintä rakkautta? Olenko kertaakaan tuntenut rikollista halua mielessäni? Mutta mitä noista vakuutuksista? Ja nyt nuo unet. Oi kuinka oikein aavistivatkaan ne, jotka selittivät tuollaisten ristiriitaisuuksien lähtevän vieraiden voimien vaikutuksesta. Nyt viime yönäkin vavahdan, kun sanon sen, pidin häntä sylissäni, pidin lähelläni, rintani vastaan puristettuna ja peitin hänen rakkautta kuiskivat huulensa lukemattomin suudelmin. Silmäni uiskentelivat hänen silmäinsä hurmassa. Hyvä Jumala, onko rikos, että vieläkin tunnen autuutta, kun herkimmästi koetan muistella noita hehkuvia iloja. Lote! Lote! Ja minä olen mennyttä. Aistini hämmentyvät. Olen jo viikon ollut ilman mitään mielenmalttia. Silmäni uiskentelevat kyynelissä. Minun ei ole missään hyvä ja kaikkialla hyvä. En toivo mitään, en tahdo mitään. Parasta olisi mennä pois. Päätös lähteä elämästä juurtui näinä päivinä ja näissä oloissa yhä syvemmälle Wertherin sieluun. Siitä asti, kuin hän oli palannut Loten luokse, oli se ajatus aina väikkynyt hänen edessään viimeisenä turvana ja viimeisenä toivona. Kuitenkin hän oli aina sanonut itselleen, ettei se saisi olla mikään hätäinen ja äkkipikainen teko, vaan hän tahtoi tehdä sen totisimmassa vakaumuksessa ja mahdollisimman tyynellä päättäväisyydellä. Hänen epäilyksensä ja sielun taistelunsa kuvastuvat eräässä paperiliuskassa, joka nähtävästi on jokin Wilhelmille ajateltu kirjeen alku, ja joka päiväämättömänä löydettiin hänen paperiensa joukosta. Hänen läsnäolonsa, hänen kohtalonsa, hänen osanottonsa minua kohtaan pusertavat vielä viimeiset kyynelet jäytyneistä aivoistani. Kohottaa esirippua ja astua sen taakse, kas siinä kaikki. Miksi siis tämä epäröinti ja arkailu? Siksikö ettei tiedä, millaista sen toisella puolella on? Ja ettei sieltä enää voi palata. Ja siksi, että henkemme näkyy olevan taipuvainen aavistamaan sekaannusta ja pimeyttä siellä, mistä ei tiedä mitään varmaa. Lopulta tämä suruisa ajatus kävi yhä omaisemmaksi ja läheisemmäksi hänelle, ja hänen päätöksensä yhä varmeni ja muuttui peruuttamattomaksi. Siitä olkoon todistuksena seuraava kaksimielinen kirje, jonka hän kirjoitti ystävälleen. 10. osan loppu. Lukijana Antti Vähäkainu.